Ja, det är början. Sitten jollain tää peli SSTllä, kun teidän kaverit ympärillä. Kyllä. On kaikki on SSTllä. Kaikilla se lataa vähän se alussa. No niin. Viiksi. Älä ole hyvä, Jotte, mitä vittua me tehdään. Mennään tonne vaunun sisään. Et sinä on ryhmä, Jotte. Se oli tämä voi olla. Windows. Onks tää vaunuun sisään? Okei. Control Windows. Ei ku, mun pitää nyt nopees vaihtaa. Tää näköjään XS tää menee alas kyykkyyn. Alpha 1 MTLB, ready check. Noo. Alfa 3 lyhyt YK. Miten mä pääsin sinne perusruutuun? Oliks joku... Mikä? Perusruutu? Mikä ei tullu mulle siis ainakaan siihen... Reveli erilaisesti tuo YK. Alfa 3 lyhyt YK. Paina kontrollia ja sitten... Niin, alt-tabi. Alt-tabi, helvetti. Alt-ten, alfa 1, radio check over. Saatto mennä väärään ryhmälle sieltä YK, mutta ei voi mitään. From alfa 0, copy on alfa 0, 1 and alfa 1. Alfa 3 on net, alkapi. Good copy, Alpha 3. Vakkaan nyt kyytiin ennäks. All Alpha elements, when ready, mount up in your vehicles and proceed to prepare your defenses. Remember, take the weapons that are in your vehicles at the start. Oi vittu, en kevät. Kerrot toki. No, nyt mä kuskina. No niin, sitten tota... Peräksestä keltainen väri pois. Ah. Ottaa vaan vihreä väri. Yes. Miks on myös olla vihreä? Vihreät miehet on varattu minulle ja Penaksille. Mitä vittua? Enkö minä ole vihreä mies? Olette nyt punaisen valtion taistelijat. Ei saatana. Taas joo. Eiks tästä niinku enempää nää tästä? Tää tänne pieni. Älä liiku ilman käskyä. Okei. Okay. Control-E-tä. Control-E yhdessä. Mä pääsikö ulos silloin. Kokeile. Näin, nyt sä pääset ulos kattelemaan. Ja Control-Q-la sä menet takaisin alas. Saataa. Mut nyt alas kun liikkuu, niin Control-E. Ulos. Joo, näin. Tää hakka. Ajan nyt eteenpäin tien mukaisesti, et käänny risteyksellä oikeelle. Sen mä osaa ihan hyvin. Noni. Ja eteenpäin kunnes toisessa kato. Ja väistä tosiaan omia. Ja varo sitten alamatta mennä liian nopeesti. Tää saattaa helposti kierrättää ympäri. Armassa on huonot fysiikat. Mitä sä täällä, että lentää, niin älä aja liikaa sitten liian nopeesti tai mihinkään kiinni. Aika kiikkerää ajoneuvo. Joo, älä liikaa nyt. Hei. Se on Immosen vuoro siivota oksennukset paunukumista. Ei. Jes, seuraa se risteyksen siellä vasemmalle. Vasemmalle? Vasemmalle. Tästä? Kyllä, risteyksessä vasemmalle. Ei tää niinku risteyksessä, tää on mutta... Alpha 2, this is Alpha 10, radio check over. Eteenpäin vaan. Alpha 2, good check. Copy. All elements advised, we will be placing one extra BRDM with a light machine gun next to the enemy in one location. So respawners for if a squad needs to level their vehicles, one will be available there. Ei se mitään meemme. Meillä on joku level 1 paska-armori. Kaakkanen. Kaakkanen päässä tähän loppuun. Sun usko sosialistisen teräkseen, tota on hyvin heikko. Hitaammin, lajakka ja hitaammin. No ainakin pössin noin kuin fake light. Joo, tässä nää etu on aika easy. Jeske. Ajat vaan enemmän easy vaan. Jeske, että sä oot easy vaan. Sä oot easy. Kuinka sun kolme? Okei, okay, miksi tässä on vaan yks armor? Tätä on tehtävä teki. Oh. Kaivonen. Näin. Sä oot easy vaan. Ja... Firex. Palauta Firex. Jalkautus. Jalkauttakaa. Jalkautus. Nytten.
punainen. Otetaan tohon vestiin semmonen 50. No. 100. Tänne onkin kaivettu jo jotain. Katsotaan jos... Katsotaan, mistä olisi semmonen hyvä asema, että pystyis ampuu noiden rakennusten tonne oikealle puolelle. Aletaan kaivaa suojaa sit sen mukaisesti. Hyvä. Iske siihen eikä hauta, niin mä aletaan muuta ottaa sit siihen. Sitten kun tässä on niin... No, laitetaan tuli. Noniin, sit lapiot esiin. Joo. Noin. Nytte. Joni, ei puhuta tänne liikaa nyt. Joo. Kaivetaan aika tuliasemat, sit tehdään myös sirpalle suojaa, jos kautta kun ehitään. Näkökentän laajuus tosiaan, otetaan semmonen joku 10 astetta vaan, kun se on puitten ja puskien välistä näkyy semmonen metri tossa, että aika paska, mutta siis on jotakin sen. Voit alkaa kattoo jotain varaasemaa tässä, kun me kaivetaan tätä edellistä. Okay. Jättekö te reiveli punaisella tähän? Joo, me aletaan kaivaa konekyörille asemme, että voidaan ampua tuonne rakennukseen siihen oikealle puolelle. Yes. Ja tuolla pelipelä ei näe mitään. Joo. Toki jos tonne kukkulalle tahtoo jotain, mutta siitä tosiaan ei ole talolle näe, tulee no puuttiin. Joo. Kukkulasta niin mahdollisesti, jos se vihollinen hyökkää kakkosen päälle, niin voidaan ampua siitä sit suoraan tonne metsään hyvällä tuurilla, mutta se vähän riippuu kuinka kaukana se vihollinen hyökkää. Joo. Mutta ei, me tonne, ei mennä edemmäksi kuitenkin sinne vihollisen vaunut suolaan meidät jostain. Aika äkkiä ohi, jos ne puske. Se et oo mitään parempaa vaihtoehtoja. Alpha 2, are you waiting for your guy at the MSP? I highly recommend that you move and prepare your defenses. If that you are not doing that. Sevesel, onko muu ryhmä missä suhteessa punaiseen? Sininen partio on teistä pohjoiseen noin 50 metriä. Minä ja Pelax ollaan tien pohjoispuolella noin EK6-markkerilla. Vaunu on montussa Face1-markkerilla. Kuitte tällä. Jätkö tuohonkin laittaa yks? Ketä se toi kantaa? Vähän jotakin kovempaa suojaa. Juu, onhan tässä nyt aikaa. Eikö se vihollinen sieltä heti C-startin jälkeen käy vielä hyökkää? No joo. Eikö täällä ole se vitu event, jos niitä D-dossa ja silloin vai mikä oli? Ei oo, me vaan tota... Kuoltiin. Bluefari vaan suljettiin sen kokonaan. Siis mä en muista, että se vittu Bluefarilla ajettu vittu linjoista läpi vasta, että siellä kohtaa. Sä muistat väärän eventin. Okei. Me hyökättiin marsuilla. Alpha 3 reporting at position Alpha 3 phase 1. Mennään kattoo vähän mitä täällä näkyy. Älytäli. Ampuja. Perpe.
Resilience tosi. Platoon is Alpha 10. Correction to earlier statement made during briefing. Indirect fire will take upwards of 3 minutes to hit target. That is, to hit Delta 6 will take approximately 3 minutes. So we will not be really able to shoot at moving targets. Alpha 1, copy. Reminder, our task right now is identifying the enemy's mounted movements. He's gonna start his engine now. It'll probably take him upwards of 5 mics to reach Charlie 1.
As a reminder, the enemy has 6 M113s to his disposal at the one time. One of those is not armed.
pisteen southwest. Alpha 10, Alpha 1. Alpha 1 sees smoke, Delta 7 towards the east. Out. Copy. Ihan pelialueen länsireunassa savu. Indirect fire at the Delta 9. Good. Copy. Alpha 10, Alpha 1, Alpha 1 has been smoked from Delta 9 to Delta 6. Out. Smoke, Delta 6, Delta 9. Copy. We do not yet know if this fire is a feign or not. Alpha 1, Alpha 10, did you take any casualties from that? Alpha 10, Alpha 1, negative. Copy. Alpha 1, Alpha 10. Alpha 10, Alpha 1, Alpha 1's AT patrol has spotted enemies at Delta 3 unknown quantity out. Copy. Alpha 3 reporting, we are taking enemy indirect at Echo 6. Copy. Alpha 10, Alpha 1, 1 enemy, M113 at Delta 3. Penox on maissa. Copy. Is that vehicle stationary or moving? Penox on heräjä. 2 seconds. Tulee kyllä lähelle. It's moving about. Out. Copy. This is Alpha 2. Got eyes on. M113 is crossing wheat fields at the very southern tip of it, around Echo 1. Correction. One of them is a medical vehicle. Copy. Are they coming north? What direction are they going? Stand by. 300 metriä. Alpha 3, brace for contact. Vaunu esiin. Alpha 2 observing. Three times, M113 at Echo 2, moving towards Echo 3. Sininen partio liiku kohti pohjoista. Alpha 2 also, indirect fire on our position. Alpha 3 engaging enemies at Echo 3. Autan sua paikkaamaan, sit liikutaan tonne. Ei pysähdy, ne ajaa ohi, eastiin, ne ajaa
Lomu luotti sinko käteen. No niin, sit lähetään. This is Alpha 2, got eyes on 4, MO13. Joo. Meidän Northeastissa, meidän Northeastissa jo. Saadaan 100 metriä Lomu luotti. This is Alpha 10, firing indirect fire, Echo 5, Northwest 50. Se on kelos. Joo joo. Hoxeri, lisää vaan Northeastiin, mennään ampusinko. Alpha B, again, fighting retreat. Aloittaa se verta, se menee. Mennään luomiluotisen mennä, ottaa uusi vastaan. Alpha 2, ihan eteläisestä listasta. Punainen vaunu nouse. Punainen vaunu. Vaunu tieuralle. Vihollinen jalkaa. Nyt irti tästä. Sininen partio irti vaunuun. Sininen, päästäkö irti? Varokaa, vaunu peruttaa pois, vaunu peruttaa pois. Immo, ne on pelossa. Me ammutaan nyt. Punnaa pitkin Northwestiin. PNX voida Hoxeria tässä kun ehdit. Enemy pushing A1 doorbell from the east 50 meter. Copy. Reveli jäikö meillä ruppaa taakse? Immonen on kadonnut. Sai, sininen jäi kanssa. Alpha 1, believe that you should be able to hold fast against that push. Considering the amount of forces he pushed, the enemy pushed into echo area. Troska ja Hoxer. Alpha 1, how far east is the easternmost guy? Close. Lost. Only medic alive. Copy. Pull back towards the objective. We are will be firing indirect fire towards Foxtrot 6. Respawners are coming in now. Rats. Just head east. Enemies are currently pushing Foxtrot 5 and Foxtrot 6. To push towards goal 3 and help. From Alpha 15, white smoke behind the clear east enemy. East 50, north of India 5. So run along the southern shore until you reach Foxtrot. Nick, did we have response for vehicles? Yeah, so yes, use the teleport. I will going to move the MSP after that. 10-1. I've just mennyt tänne mettään. Go on. Otetaan ryhmäkosaan tähän, ei lähetä yksittäin puskemaan. We have M16s firing from the southeast, Alpha 1, phase 1. We also have one M113 at doorbell. Northeastissa ostaa okay. Ampua. Se on siellä järven toisena. 10. Three. On toisen talli tällä. Alpha 3 has respawned. We are currently at respawn India 8. What's our current orders? Push to defend the line Golf 5 Foxtrot 8. Copy. Alpha 2 is in close combat with the enemy around Foxtrot 5 or Foxtrot 7, the guys destroyed you. Your medic is somewhere in that area as well. We are firing indirect on Foxtrot 6. Alpha 2, Alpha 10, reporting that we have destroyed one M113. Pohjoisen kautta. Copy, good work. We have also hit a further two M113s as well. Repeat last. We've hit a further two M113s, so two are damaged, one is dead. Copy, yeah. Very good. SAT-vaunu, minne haluat meidän tuleva? Elias, ajata vaunu nyt alkuun Golf 9. Suoraan Eastissä näkyy sitten vihoisen jalkaväkeä aika pituun aukeella, että suosittelen varomaan.
Voitkaan mennä vauhdilla. Kahta voi tulla kookosta niskaan. Ei ne meitä näe täältä näiden heinien läpi. Siis ihan suoraan istissä. Syö valkoisella savu. Haetaan puolustavat asemat siitä Golf 8, Golf 7. Vaunu tukee Golfysiltä tarvittaessa manuveraa sitten siinä ryhmän alueella. Jees, mä menen eikä katsotaan tuleeko konekiväri. Kerätkää tässä happi täyteen ja sen jälkeen täysjuoksua yli. Alpha 1, Alpha 10. Alpha 1, Alpha 10. Go 1. Sit rep. Unknown con... Wait 1. Alpha 2, Alpha 10. Alpha 10, Alpha 1. Go ahead, Alpha 1. Alpha 1 reports one enemy M113 at Delta 9, unknown number of infantry around it, nothing in the south, my AT patrol has pulled back towards the A1 MTLB position. MTLB is still there, A1, no casualties. Oppi, where is your most of your squad located? Tällä. Alpha 1, phase 1. Jatketaan eastiin vielä. Alpha 1, phase 1, total 8. Copy. Kohta saa levätä. Mutta kun en minä jaksa, minä kyykähän tähän. Katsotaan nyt, ei saatana. Hyvä. Ota lepoa tässä tähän sitten southeastiin. Muut punaiset jatketaan tonne. Tähän vielä. Mahdollisuuksien mukaan, Reveli, voisi yrittää edetä tohon eastissä oleville mäen korkeammalle kohille. Jos pääsi siitä vaikuttamaan viholliseen. Se taitaa vissiin olla siinä golf kuutosella. Kuittinen hänkin toi mäki. Sininen partio, hakekaa asemat Golf 6 alueelta. Siinä on korkeita kohtia, niin että saatte tarvittaessa silmät Foxtrot alueelta. Punaisen kärki on nyt tosissaan siellä. Immonen tulee jakso. Kantasit sinäkin, saatana. 30 yli kiloa repuussa, saatana. Sen takia ei pistä sitä autorifle-slottia siihen roolikyselyyn. Pitää olla, ne pääsee ampumaan. Kiität myöhemmin oikeesti. Alpha 1, Alpha 10. Go Alpha 1. Begin to push back towards India area. Kunnasta ei ainakaan ammuta. We're gonna need you to be able to protect the objective and to assist the rest of us. Mä ainakin rannalla asemia, pääsee suoraan vähän parempaa suojaa. Copy, we'll go out. Alpha 1, designate your vehicle to provide fire support north across the lake. Roska on tossa. Jatketaan vähän eteenpäin tuohon kohti kaivettiin. Siinä on nyt tasan golf 6. Sain. Näkeekö siitä Foxtrot 8? Vaunu on nyt Kalixilla tulossa. Risteyksestä ohjaajatti äsken. Ei näe puuta edessä. Kuitti. Punainen savu, onko meidän? Ei ole. Kuitti. Punainen jatko tuohon golf 5 pohjoiseen. 50 tässä on kaivettu jäsenä. Alpa Kuitti, hyvä punainen. This is Alpha 2. Sit rep. We've lost quite a lot of men trying to flank the enemy. The enemy are still holding the E7 F6 hill. Copy. From Alpha 15 to Alpha 3, there's gonna be a barrage from 4 to F8. Careful. Golf 4, Octot 8. 120 sun mäen päälle, omia tonajas. Alpha 2, if the enemy puts more pressure on you, start pulling back towards the objective. We don't want to lose too many bodies. Amerikkalaisia. Missä? Päästäs vaikuttaan KK tänne. Tuli jo vapaa viholliseen, mikäli saa sitä havata. Vaunu ajaa Golf 6 länsipuolelle. Koitte. Hyvä, Immon suunta 120 tuossa kivellä tähystää tonne saapistiin. Ja vaunu. Ota silmät sitten Golf 5 tien mukaisesti
Elikkä Valkijärven itäpuoli. Vähän vajaa, vähän vajaa, nosto. Hyvä, hyvä korkeus, hyvä korkeus. Missä se vihollisen jalkaväki on? Puoli, puoli. Suunta 120 000. Vihollista enemmän oikealle, ylittää tien. Suunta 130. Riikkuu vasemmalle. Alpha 3, we're sending Alpha 1's vehicle through the south side of the base to provide fire support to you. Ei, let's see, awesome. Copy that. Uronen, teillä kaatu mies siihen viereen, oikealle puolelle. Mä kuitti. Yes, vaunu saavuttaa kohta November 2. Olla kaikki on kunnossa. Vaunu, aja! Golf 6 northeast puolelle, avaa viholliseen tuli southeast, avauta. Golf 6 northeast, southeast avautui. Reimeri, kun sinä ottaa se vihollisen minkä kartallekin. Interrogative, do you want us to sit at the I3, I4 position, or do you want us to cover I3 to I6? Over. Eko 7. Sain. Break. Alpha 3 requesting immediate fire support, Echo 7. Infantry unit, high exploded. Alpha 7, you're the map. Punaisella yksi tappio. Alpha 1. Defend, India 8, India 6. Se on pelastettu. Provide fire support across the lake towards Echo 8. There is an additional BRDM you can use machine gun on here. Joo. Pystys. Mistä sitä vihollista on tässä asemassa? Alta syvästä. Voitte. Lamauttavaa tultavaa sinne. Enemmän vasemmalle, vasemmalle. Sata 17. Respawn time max. Alpha 7, Alpha 3. Fire a few rounds also to Foxtrot 8. Enemy is advancing. Ammu sille paikkaan, mitä mä oon ensimmäisen kerran ammuttu. Kirjaa vasta eka paikka, mihin ammuit. Yes, we will be firing our own Foxtrot 9 after that. Be advised, it's still quite slow this mortar. So we're going to try to predict the enemy here. Foxtrot 8, Foxtrot 9, the mortars will be landing. Oikealla sinne mäenpäin. Just sinne. Tuossa on lähempänä noin 150 metriä tässä. Infantry on jo metsässä. Eikä suunta? Suuntaan. Suuntaan, se on niin näistä punaisesta. Roskamaassa. Vien lähimaastoon. Joo, Elias, ne on noin 150 metriä teistä edempänä se vihollisten JV. Se on siinä tieuralla. On mun alemmas. Toista. Joo. On mies maassa. Joo, Hoxeri on vaka, puuttuu vaan pulssi, mutta ehtin hoitaa. Vaan mä tuon hakee, että on tuon talon granaatti. Alpha 3, 3 minutes. Arc for barrage. Punaisella kaksi haavoittunutta toistaiseksi. Kuitti punainen, mikä teidän taistelukyky? Pitääkö meidän vetäytyä tästä? Jatketaan vaan. Niin kauan kun mulla on ammuksia, ei tarvi mennä mihinkään. Ota pientu valmista nähdä mihin suuntaan vihollessa siis. Vaunu, mä menen teidän takaa tällä hetkellä. Joo, mihin suuntaan vihollista meistä nähdä? 130, 140. Joo, se ei ole kelle päin. Lähden pois. Huomio, omaa epäsuoraa tulee nyt Echo 7 tänne westiin päin. Pitäis pysähtyä viimeistään Foxtrot 9 tasalle, eli ei puska tästä enää eteenpäin.
Boxeri on vakaa, on pulssi. Koska tarvitsee kyllä penaksia tänne. Sulla on immonen mitä ammoksi? Mihin vaatte irti ja täällä on? Alpha 01, Alpha 10. Kantaa omaa vaan pihallista. Tuleeko tykistä meidän päälle? Niin tulee. Pysykää matalana. Alpha 1 vehicle, do you copy? Taken. Tää on vihollisen. Oma on tuolla kauempana. Are you able to spot towards Foxtrot 8 and Foxtrot 9 from that position? Nosta vielä. Se on vakaa, tai olenkin hetki sitten. Very badly. We're currently India 7 joo. North 5. No, ei oo verta niin. And there's a shit ton of trees between us. Copy. Alpha 1 vehicle, you see the trenches to your northeast, that's where Alpha 1 is hiding. Where Alpha 3 is holding out at Gulf 6. You need to be able to, you need to support them in the enemy's position from there directly. Ampuu lisää, kunhan ne tajuat, me ollaan täällä. Alpha 1 Vic, you can go to Charlie 9 and see a good line from there. Copy, Alpha Charlie 9. Punainen, mikä tilanne? Yksi haavoittunut enää, tarvitaan medikkiä siihen. Kuitenkin, me varmaan saapuu hetken päästä. Sininen tilanne. Okay, thank you, Mr. Burr. Ei havainto vihollisessa. Alpha 3. Immonen, kaivat tuota hautaa tuosta takana, mä oon tästä kiikareilla. Alpha 3, we just took some enemy indirect. Hoksar, voiko kaivaa tuota kiikareilla? Currently no contact with the enemy. We are waiting for further orders and holding out the enemy from... Vihollis suunta 130, mä en päällä liikkuu vasemmalle. We're going to keep you, Alpha 3, at the north side of the lake for now. When we get Alpha 3 back in the next couple of minutes, we're going to send them towards the south side of the lake. Cinco. Ei, toi yli meni. Paulu, peruuta nordvestiin sitä asemasta. Fuck this. Ei voi tämpää. Vihollinen maassa. Säväppänaks. Kuulen. Sä respasin. Kuitti, me ollaan Golf 6:lla viholliskontakti. Mistä sä respat? Alpha 10. Firing with Alpha 7. 10 rounds, Golf 4 sai. To Echo 8. Golf 5 to Echo 8. Me pohjoiseen ja itään. Ota siihen Charlie 9 risteykseen. Vaunu, noudaksä penaksin C9? Jos sä ootte kontaktissa, niin mä voin tulla tätä kävellenkin. Alpha 1, Alpha 10. Sopii sekin, joo. Vaunu, jääkää tänne tulkemaan penaksi. Where is your rifle squad located? Half my rifle squad is at 37 sword radar, other half is at the odd pair radar, over. Jos me ollaan nyt tässä... Copy. Sounds good. Maintain a small force, watching your south flank. But for now, we need a lot of focus to the east, because that's where I anticipate the enemy to make his move. Copy. Vaunu, vihollinen, south east, teistä kompassuuntaan 110, mäenharjalla, tulta. Alpha 2 to Alpha 10. Hei, peruuta, nyt tulee Morkulaani. Go ahead, up to. We just saw respawn, we're gonna head over to India 2 now to support Alpha 1. Copy that. Vaunu vähän alemmas, muuten oikea suunta, vähän alemmas. Platoon, Alpha 10, luona. A new objective is defending the line. Golf 6, India 2. Tuvutaan vielä päästä, kun mikäänkin vielä lanaa. Ruvetaan lääketemies punainen, että pitää olla 2 lukkoa muus. Lääketemies tulossa. CVSL, pyydä lupaa tulla sinne. Joo, tulkaa vaan. Punainen, pitääkö ne evakuoida? From Alpha 15, I think we take no, an indirect fire from Golf 1 to Golf 2. From Alpha 15, I also see some people east sinne of meni. Golf 4. Vaunu asui! Musta tuntuu, että Reveli on pahemmassa jamassa. Anna sille verta.
Ei mulla oo verta. No mitä vittua? Copy. Alpha 10, Alpha 1, 1 M113, lost 1 squad infantry between Foxtrot 5 and Foxtrot 6. Out. Was that enemy loss? No, it's an enemy squad. Repeat the location again, please, sorry. Foxtrot 6 to Foxtrot 6, copy. This is Alpha 3, we're getting pinned down at Golf 6. Enemy is pushing from the northeast, our tank just got destroyed. Copy, Alpha 3, attempt to pull back. Alpha 7, fire on Foxtrot 9, Foxtrot 5, 10 round pike, explosive. Up one vehicle, we need you to give as much supporting fire as possible at this stage. Friendlies are this side of Red Smoke. Southeast is vihollis. Kukkulampaa. Luomulaati, laita sinne, ainakin 500 metriä. Singo edestä minä ja Immonen kannetaan haavoittuneet loput tulta. Vapauttakaa se vihollinen. Jos on savuja, heittäkää savut. Alpha 1, Alpha 2. Go Alpha 1. Push towards November 1, November 2. Be ready to receive Alpha 3. Immonen, haavoittuneet evakuoidaan. Vestissä näkyy vaan seuraavan kumppaneen taakse. Lääkitä mies sinne, joka on varma. Copy. Alpha 2, Alpha 10. Ryhmä, taistelen irti Nordwestiin. Hakekaa asemat seuraavista maastonmukohdista, mitkä sallii puolustavat asemat. Sitten tää ihan jos johonkin helkytään, mutta kuule, on ollut kauan aikaa ilmaa. Sain vastaan Alpha 2, copy on this map. Repeat left. Parempi, et laskette ne ja annat CPR. Niin se pitäis. Find contact of Alpha 2. Tää reveli tulee tosta, se on kiireellisempi. Penax tulee tän uralla kohtana. This is Alpha 2. Täällä se CPR. Alpha 2, pull back towards India 2, India 6. Defend the side of the objective, sending Alpha 1 northwards to save Alpha 3. Et siihen verta, niin minä juoksen takaisin. So we need you closer to your objective now. Verta menee. Hey from Alpha 2 is already there. Tulla nyt sitten 69, eli from Alpha 15, fire from Hotel 8, Charlie 6, close. Otetaan tähänkin verta äkkiä. This is Alpha 3. We are treating our wounded and starting a retreat towards Papa Corridor Start. Copy. Yes, silloin pulssi. Paljon näköisiä aukkoja uudestaan. Contact Southeast. Sain. En ainakaan istumalla sitä kuole. Oli tossa 70 tai 100 metrin pies. Sain. Kun ne on haavoittuneet ja saatu hoidettua, niin lähdetään taistelemaan vetäytymään kohti Papa Corridor Starttia, eli tästä suoraan Northwestiin. Alpha 2, Alpha 10, do you have your vehicle? Yes, the vehicle is, well, it's not with us right now in India 2, Elias, but it is moving up to meille India 2. Alpha 2, there is a, again, there is a BRDM by Charlie 8. Which, if you need to bail the fuck out, you can use that one. Yritän katsoa. Copy, thank you. Tätä tietä. Nouse seisoo, kiväri alas. Alpha 10, Alpha 1, to reiterate, you want me to take defensive positions between November 1 and November 2, out. Saanko saa Torevelle, Verto? Copy, take positions around November 1, this is temporarily, just so you can receive Alpha 2 and help him get back to safety. He's taking a lot of wounds. Copy. Sininen partio, mikä teillä sieltä? Ootte siinä poterossalissa? Ei oo, me ollaan tossa tiellä, mikä on tossa järven pohjoispuolella. Sain. Lähtekää liikkumaan pikkuhiljaa Northwest, Northiin, Papa Corridor Start-pisteelle. Täällä menee vihollisen vitu vaunu, menee omaa vaunua päin tonne Golf 3. Luomu juoti. Juoksi mun perässä. Sä oot tisti.
Be advised, enemy MTLB at wall 3. You are getting overrun by enemy M113. Kysy tätä tie vasenta laittaa. Tuulua mun luoti etelään, tää juokset täyttä vauhtia etelään. Noniin, Reveli on pystyssä. Tässä joku toinen varmuu lukas lähempänä. Tulee varmaan ihan vielä. Kella on kerran kessi, niin sekin on tehnyt. Go Alpha 2, Alpha 10, pull back northwards if you can. Alpha 1, support Alpha 2's withdrawal. Noniin. Onko tuolla omaa äänitellen vieressä vihuja? Se on ilmoitettu liikkeelle. Alpha 1 has left the position around the radio, radar. Tuleepa suoraan jo, irti kontaktista northwest. Punainen otetaan irti sinne, ne jää viimeiseksi. That is correct. Maintain positions around November now. No, one. Ready to give fire southwards. So that Alpha 2 can get out. Tää panokset loppuun. Se marsu otti irti tai ei enää. Kuitti. Mä hoidan meille täydennystä sinne papa korridorille. Then this is 3. Go ahead. Alpha 3 is now retreating towards Papa Corridor start. Enemy is starting to overrun the Gulf area. I advise you to shoot some high explosive shells to Gulf 9, Gulf 8 and November 2. Copy. Alpha 7, did you copy that? Jaa, mitä on troska tuolla ei mitään. Punaisella, mikä ammustilanne? Alpha 2, pull back north. Mulla on 71.48. Saa, pysähdy hetkeksi. Move towards Oscar area. Pysähdy hetkeksi, niin mä heitän sulle nyt paitsi. 10 is 3. Siinä on nyt 5 lipasta. Ei, nousi on repussa. Nousi on repussa. Ammu uuden, toinen vaan. Vähän sama matka. Se liikkuu enemmän vestin. Alpha 10. Alpha 10, this is Alpha 3. We are also requesting ammo resupply at Papa Corridor start point. We are starting to be red. Copy. We'll try to fix that for you. Jatketaanko sä Venortuista edelle? Jatketaan. Noniin, siellä se menee. Sitä joku oma ryhmä vai kuka täällä kaivaa? Ilmeisesti. Ilmeisesti pitäisi olla kakkosen jotain rippeitä. Kuitti. Kakkonen tuli lähes kokonaisuudessaan respaalassa meikäläisen kanssa äsken, että olettaisi, että olisi koko ryhmä. Go for Alpha 1. How is the first objective looking? To reiterate, I have abandoned the first objective to go to November 1, put up defense positions at November 1, and is now staying at November 1. I am not at the first objective. Out. Copy. Do you have any contact with the enemy to your south? Yes, we are taking fire from the southeast around the Gulf 3, M113. Sininen, mikä teidän sijainti oli? You see any sign of life from Alpha 2? Varmaan tuolla meihin tulee valoja osa viesteistä. Alpha 2, what is the status of your squad? We need you to pull back. We're pulling back. No. Copy. Alpha 1, Alpha 2, saaks haluu mulla tietyn kantoon?
getting prepared, start preparing Oscar and Mike. Alpha 3, Alpha 10, will deliver ammunition to Papa Corridor start. Punainen vaan jatketaan tätä päätien oikeat puolta. Koska tähän ei kyllä jäädä. No joo, jatketaan liikettä Northwestiin tieuran mukaisesti. Seuraavat asemat, mihinkä on järkevä kaivautua, niin jäädään siihen. Todennäköisesti jossain tuolla November. Piitti, mikä onkin tossa meidän edessä, niin siitä nyt voi taistella. Pääsee vetäytyä myös tänne pohjoisen metsään. Oppi. Sanotko näin uudestaan, tuli niin paljon pitkään, etten kuulu. No siis tähän voidaan jättää joku sinkopartio ovikelloksi, että tossa on toi November pitti, niin sit voi taistella ja sieltä pääsee vetäytyä sit tonne metsään. Elikkä tää nyt on se seutu, mikä mä palkkaisin. Joo, hyvä idea, kyllä. Mikä, oliko meillä sininen nyt kaatunut kokonaisuudessa? Pietu on kuollut luomulla, että nyt tulee tuot jostain, jos selviää noin tykistöstä. Kyllä, laivakauden punainen asema tohon pittiin sitten. Noni. Niin paljon kuin ehditään tässä vaiheessa. Luomuluoti, mikä tilanne? Alpha 10, Alpha 1 has taken punainen, aletaan pitää asemia tähän is, mun kohdalle. Injured. Elikkä en mene ihan tuohon pittiin asti, vaan tän hiekkapolun tasalle. Oscar, täystys tuonne south-southeastiin. Respawn within 1 minute. Eli levitetään tähän ekaksi, kaistetaan hautoja. Sitten jos kun jollainen ottaa meistä tuliliotteen, niin voidaan perääntyä tuonne Northiin, semmoinen 50 metriä, siinä on se meidän November pitti, niin sinne pääsee piilaan. BRDM with ammunition boxes is on the road direct west. Mistä lähtikään minkään? Ehto taas linjaa. Toista troska. Copy, affirm. Ammustäydennyksiä tarvitsevat päätieuraa pitkin jatkaen Northwestiin saapuu nyt BRDM, jossa on ammuslaatikko. Korjauksena se tulee nyt Northwestiin pitkin. Voitti punaiset käy, immoneet roska käy hakemaan. We're leaving the vehicle in November 5th. Kyllä voi vaan ajaa tähän asemaan. Se on nyt ajettu tohon monttuun, Northwestiin. Kuuleeko sinistä partiosta? Alta kyllä ottaa. Pietu kuulee, en tiedä kuuliko luomuoti. Kuitti, ollaan November Speed Markerilla kaivamassa asemia, mutta yes tähän. Copy. No ei ole montos kyllä, ja konto tossa. Alpha 1, Alpha 10. Alpha 1. Have you managed to withdraw? Alpha 1 is trying to retreat from Kilo 5, Kilo 1 area towards the northwest. Copy that. Alpha 3, I presume you heard up and ready to receive Alpha 1 from yourself. Interrogative, where do you want Alpha 1 to go from now? Alpha 1, deploy a anti-tank team at Mike strike team marker. Then have the rest of your squad prepare defenses on Oscar West position. Onks vaunu missä? Meillä ei vissi oo vielä uutta vaunu. Alpha 1, Alpha.
Huomenna me saatiinko me sitä ammustäydennystä? Tappa se reveli tuosta kessi. No paljon kiitoksia. Huomio ensimmäiset viholliset JV, alkaa näkyvä saltiisissa noin 400 metrin päästä. Members of Alpha 1 and Alpha 2 are being sent towards Oscar. One member of Alpha 3 is being sent to November 5th. Alpha 2 copies. Jees, nyt te vaunumiehistä päästiin sekin MSP-luokse ja mennään takaisin baseen hakemaan vaunumia. Kuitti. Me ollaan November Pitmarkerilla tällä hetkellä asemassa, mutta mahdollisuuksien mukaan joudutaan irtautumaan sitten tätä kartareunaa pitkin kohti vapaa-aluetta. Vapaa-alueelle. Joo, täällä se MSP onkin. Vihollinen selvästi käyttää sitä epäsuoraa todella tehokkaasti. Elikkä kun kunnon kontakti on vihollisen saatu, niin lähdetään melkein sitten saman tien ottamaan pikkuhiljaa irti taistellen, koska ei haluta jäädä enää toista kertaa tommosen samanlaisen rykytykseen kuin äsken. Alpha 1 and Alpha 2, this is Alpha 10. We will be dropping ammunition box at Oscar 2. Alpha 10, Alpha 1. Alpha 1 is now moving from Juliet 9 towards Mike Strike Team. Out. Copy. Ammusboksissa on mahdollisesti myös medikaaleja, nyt en kyllä muista, mutta mietin, jos pitäisi täydentää, niin nyt on ehkä mahdollisuus. On se missä se ammupaa? Immonen, toistatko missä se ammuslaatikko oli, oliko siellä medikaaleja? Oli ammuslaatikko. Se on siellä montus, ihan reunalla. Oliko siellä verta tai siteitä? Taisi siellä olla. Mihin vittu montun reunalla? November pitli. Eli pieneksi norttiin tästä suoraan, niin tossa on se. Eli November Pitti on siis tässä. No tällä puolella. Mut se, että missä se ammuslaatikko on, niin sit siihen en osaa vastata. Tossa se. Noniin. Onpa muutaman lippu. Otanpa muutama siteen, koska ei mulla ole niitäkään. Suosittelen lämpimästi. Miten pitäisikö tähän kaivaa yksi perääntymisasema vielä? Vaunu kuuluu viisissä, voidaan mä en osaa sanoa, onko se oma vihollinen. Niin, ei me tähän voida jäädä taistelemaan. Vihollista, saltista. Noniin. Noniin. Asa vaan. Sininen mieltä vissiin puuttuu sinku. Ne joo, ei oo sinku. Sain. Alpha 1 and Alpha 2, be advised. The mic dick is quite difficult to spot, so we need to make sure we have observers. Alpha 10, Alpha 1 is now 15 to a half at my strike team, other half at Oscar West. Copy that. Mihin suuntaan me ammutaan? Alpha 3, Alpha 10. Go for Alpha 3. Status on your bank. En kyllä näe ketään, mutta currently engaging enemy foot mobiles at November. November 4, November 3. Copy. We will maintain this contact for a few minutes. After that we will start retrieving towards the November 7 forest because the enemy will probably engage our position with artillery. Copy. What do you think about us firing indirect fire, Kilo 7, November 4? It will land in approximately 3 miles. Do you think that's gonna hit us? Joo, mä näen mihin sä ammut kyllä.
En näe vihollista, niin jos ohjata sen tarkemmin. Vaunu on siellä Kalixilla. Vihollisen kivet lähellä Southeast. Mennä sä haluat meidät sitten? Vaunu ampuu ihan just tähän. Otetaan irti, nopeasti. Sitten kun mä sanon, niin ajetaan suoraan itään, eli east. Älä uudelleen, se on niin. Then it's on three. Enemies are advancing towards November pit. We are retreating towards November 7. Copy. Do you know the strength of the force pushing towards you? Say again. Immonen lähes säkin tulee tänne Northwestin. Hetki. Copy. There's a question. How many enemies? Around 1-2 squad. One M1 on enemy. Copy. No vogit mä kyllä otan talteen. Tullaan. Sitten mä jään tähän roskan kasaan hetkeksi. November 7 on hyviä korkeita maastonmuotoja. Täältä saadaan hyvät asemat ottaa vihollinen vastaan. Marsu lähesty, mut mulla on vaan 100 metriä toi. Siinä on kanta tulee ihan lähellä. Siinä on 250 maksimi kantamassa sen toisen tähtäimen. Tää todennäköisesti epäsuoraan siihen ihan näillä näppäimen. Vaunuja puskee 2 tai 3 tuolla ääne. Oma vaunu tulossa November 7. Eli jos ottakaa November 7 itäpuolelle ja tarkistakaa, pitäkää silmät tuohon kartan laitaan, niin November 8. Joo, November 8 riistää sillä kuitenkin. Roskataan yrit. Sinkopari täytyy sitten saada tähän niin, että päästään ampumaan tuohon November 8, jos se vihollinen ajaa ihan reunaa pitkin niillä vaunuilla. Ei oo vähän aikaa kuulunut. Selvä, mä otin 20 vogia kantoon, kiinnostaisko? Joo, anna vaan. Ota repussa. Ota 10. No niin, hyvä. Kiitos. Jes, vaunus on kesseä jos tarvii, vaunus on kesseä jos tarvii. Se on tossa lähellä mette Southeast. Koittavat saa tuli yli otetta tosta. Ampuvat ihan viereen paikkaan. Tolle vaunulle ei myy voi mitään, se oli jo kauan. Se vaunun pitää kuitenkin ajaa tuohon aukeelle, jos se haluaa meihin vaikuttaa. Nyt ne ampuu teihin jo sieltä, niin. Menee tuonne puihin. Oliko se meidän savu vai vihollis savu? Vihollisen savu. Ottakaa se savu ja heittäkää se kauemmas. Se on varmaan GL. Se on GL. Yritän heittää sen, että on susta. Ei onnistu. No se on nyt sammua nyt. Se taitaa puskea tuolla niitä vaunuilla. Alpha 2, make sure you have someone watching east. Is if the enemy attempts to make a move on the main road. Joo, se tulta tohon miekkiä nyt ne puskee tuohon. Joo, ne puskee. Siihen laidalle tulee ihan kohta. Joku meistä räjähti paskaksi, kun se on laatikolla. Se oli troska. Rip roska. Alpha 01, this is... Voitais hyvä koodes sieltä tuonne meidän omalla vaalulle, jos halutaan. Mutta vitus, meillä on tykistä enää mennä. Sen jälkeen, kun se loppuu. Se on kuollut se mies. Tulee sieltä luomun luonne sitten kanssa sitten, joskus.
Tosiaan tarvii niinku Maunus on kessejä. Yksi kessi. Alpha 3, Alpha 10. Alpha 3. Määräs, radio. Alpha 3. Nyt ne tulee tohon harjantele ihan just kuuluu. Second. What is the strength of your squad? Currently minus 2 men. Copy. Joo, vähän päälle 100. From Alpha 15, I see M1 on 3 November 4th. Oletko osuttu singovia mihinkään tänään? Tosiaan 203 vaunua tossa tulee ihan just. Joo, kaikki kynnet kykenevät ottaa kessin ja omistautuu vaikuttamaan niihin vaunuihin, kun ne ajaa siihen harjaterinolle. Novemberin osalla on pyöryy vaunu. Osalla alkaa olla jo yksi tai kaksi kipissä. No toi nyt. Neljä. Niin. Nyt tulee ensin. Nyt tulee lähelle. Tori. Se tulee se jälkeen jälkeen. Mitä vittu, siellä on infi ampu käyt se jätkä sieltä. Ampukaa, ampukaa. Ampukaa nyt sitä. Singo tuli saltista. Joo, siis se oli se vitu, joka purkkas tossa. Neljä, liikkuu se vaunu. Älä hinkin, että mä voin vielä ampua. Yksi ei, vihollisi yeah. Jalkaväke. Jees, yeah, ampukaa, ampukaa minua. Alpha 10, Alpha 1. Red up 1. Joo. Alpha 1 is split up between off the west and Mike strike team. I deem that the enemy will not push Mike strike team. I suggest that it's possible to do something else than sit behind Mike strike team. I agree. Yes, Alpha 1. Send that out towards the east of Oscar Bay, towards the east of Oscar East position. Ottakaa loput kiinni, kun ne tulee perässä. Minä ammun, menkää työ. Alpha 1 and Alpha 2, attempt to angle up as many resources eastwards as possible. The enemy is pushing hard on Alpha 3, we want to be able to make sure he can retreat. Then this is 3. Fire immediate artillery to November 5th, November 8th and November 7th. We are retreating. Enemy is running us over. Copy. Alpha 7, you copy them. Alpha 7, copy. Viiksi Northwestin irti, jos et ottanut irti. Joo, puhu osuu. Tää nyt on vähän... No, tässä alhaalla. Tää pystyy niinku limmonen pääsikö irti. Ajoo! Onko Reveli vielä ok? Reveli kunnostaan Pietun kantoa. Sain. Jos teillä on savuheitteitä, heittäkää ne southeastiin. Jatketaan vetäytymistä northwestiin. Ne puskee vielä ihan just. Ne ei anna meidän vetäytyä. Alpha 10, Alpha 1, interrogative, where is the furthest back that we can go now without getting shot at? Painan tässä kohtaa. To my knowledge, the enemy has positions up in November 7, that answers your question. Up in November 7. Onks Penaks jalossa? Okay, we'll, new orders here. Alpha 2, maintain fire eastwards towards the north side of November. Alpha 1, assemble your squad and be ready to mount up. After you've mounted up, take positions in Papa 3, Papa 4 and defend alongside Alpha 3. Mieto onko aika kriittinen ilman lääketemiestä ei tullut selviä. Joo, jatketaan liikettä Northwestiin vaan. Seuraava harjanteen taakse. From Alpha 1, we want the entire Alpha 1 squad at Papa 3, Papa 4. Send the part of you personally have direct control of right now, there now. To keep a small section somewhere else. That the part of you had a mic strike keep, they can go up and assist at Oscar. Ne näkee ihan... Täynnä X-sää ja nouse seisoo, vaikka se on jalkapaskana.
Paikataanko se pietu tässä? Jop. Jostakin suoraan etelä, että ne näkee tähän vitun meille. Mä laitan torniketin käteen. Mä aloitan jalois. Joo, ei tää on niin paha. Mee vaan tuota tähystä ja johtaa ryhmä. Joo, mä laitan torniketin tähän toisen käteen. Tosiaan ne näkee tähän mieen päälle, jos mennään vähän tuonne eteenpäin, niin no niin. Etelästä suoraan. Vittu immonen mois. Voitti, pieto kuoli. Channel for one, enemies mic Mike 7, copy. Northwestiin, irti. Do you know strength the enemy at Mike 7? Noniin, tulee full 7. Ota hei kiikarit pietolta. Ota kiikarit kans. At least 3 out. Copy. This Alpha 3, we are continuing our retreat, currently crossing the Papa 1 road towards Papa Corridor end marker. Copy. The enemy has already reached at least Mike 8, probably even north from that. Papa 3, Papa 5. We are firing indirect on Mike 7. Oliko meillä RPG, mistä mulla on 3 kutia mukana? Ei on indirect fire, Mike 7. Luomu on tässä teidän porukas. Joo, mä evakoin tää yhden täältä ja tuun sinne. Oli jossain edes jotain valmisteltuja asemia, vai onko tää nyt tää loppu koko ajan tällaista juoksua, vaan? Ei ne anna meidän pirjääntyä kunnolla, jotta asemia, kun ne tulee kovaa pienen, niin... No me ollaan jo meno-objektiivillä melkein, niin... Niin juoksu. Siellä pitäisi saada ihan joku osasto pitämään niitä ja puoli osastoa sitä menee valmistelemaan tota asemia ja sitten ottaa kata irti sieltä valmiiksi päivättäviä asemia. Niin se pitäisi tehdä. Tää on vähän turhaa tälleen munaraviin juosta karkuun vaan ja saa paskat asemat valmiiksi. You have a contact enemy infantry, Mike 8, November 6. Meillähän oli kyllä valmiit asemat tossa äsken. Puolet oli siinä, November piti luulua, että toiset olis. Kilo 9, anyway, your enemy, jos katsoo karttaa, niin se on Papa 3 tai Papa 5. On niinku tää ihan reuna, break. Tai Alpha sitten taistelee tuossa väätien etäisyydessä tie on niinku korkeammalla. Sit tie reunaa voi käyttää suojana. This is Alpha 2 to Alpha 10. How strong is the enemy to yourself? Enemy is very strong on M7. They have a M13 and a couple squads of infantry. We'd like some fire support on that hill if possible. Copy, that's on the way. Thank you, thank you. Elikkä Reveli, mikä meillä on punaisen partion tilanne? Alpha 2, I see you disabled one M13. Good kill. Foxer, jotka alas. That's the white smoke to your southeast. Punaisen vahvuus 3. From the vehicle itself. Sain. Kuuleeko penaks luomuluutita pitu? Reveli. Luomu. Alpha 1, Alpha 10. Kuulemaan tässä Reveli. Luon. Sain. Ykkönen jää toistaiseksi nyt tähän. Otetaan me vielä vähän matkaa Nordwestiin ja kaivetaan siihen asemat, missä me pystytään oikeasti pysymään jonkun aikaa. Ykkönen jää tähän ottaa sen vihollisen kiinni ja ne täytyy sitten meidän ohi. Koitti punaisen kärki tällä hetkellä Oscar 5. Ota se veto siellä ne ohjukset mukaan. Mä sain 2. Mä nyt aivan kaivaa. Onks tota käsky niinku pitää tää reuna vai enemmänkin ton päätien länsipuoli?
Alpha 3, Alpha 10. Go for 3. How far is the enemy pushed on the east side of the road? Aletaan vetää enemy tähän ekoja asemia. Somewhere around November 7, Papa 1. Koppi. Kuinka pitkälle me mennään? Mä tulee tykistään ja vittu. Aasa tulee mun eteen. Alpha 10, Alpha 1. Yeah. Punainen toi te Oskar 1 sata. We are firing indirect fire, Papa 2. Oikein. You're firing indirect fire, Papa 2? Gepek 1. Are you on Papa 2? Gepek 1 listasit osalle, levitään siitä Eastiin ja kaivetaan siihen asemat. Sain. Kopperat Alpha 1. Eli noista tykistö iskemistä niin jatkatte vaan vielä Northeastin päätien myötäisesti. Olisi kiva saada lisää ammuksia. Järjestää. Mulla on kyllä ihan 30 lippaita, jos haluat. Mä tahan niitä isoja. Right. Saat pieniä, voi voi. Well, siis, mulla on siis niitä pieniä, siis on 16 kappaletta vaan. Niitä isoja kaipasin vaan. Papa 1, November 6, running northwest. Vihollinen nähtäis ylittämässä Oskar-aluetta. Kyllä. Alpha 2, can you confirm splashes on mic 7? Noni, tehdään päätös, aletaan vetää tähän nyt ensimmäisiä. Alpha 2, Alpha 10. Asemat, jos pystytään taistelemaan pidempään. Nyt meillä on aikaa valmistautua. Report ammo and medical. Jatka sitä päät. Ammo and medical weapon were fine. We got a supply from the you guys and we got some spare rockets in both the MTLB and the IDF. Asettakaa se vaunu tuohon UPEC 1 risteykseen niin, että te näette sillä tuohon päätiepään myötävästi. Definitely, yep. Copy. Ei, mutta me ollaan taas teidän kanssa tällä hetkellä joudunne. Ah, kuitti. Ei, lähtekää hakemaan meille uusi vaan. No okei, okay, kokeillaan. Mutta ei ole se on rajallinen määrä, niin ei tiedä, onko se enää lisää. Thank you. All alphas be advised, enemy vehicle between somewhere between TRP Papa Northwest and Papa 2. And 113 watching westward of the road. Katsokaa nyt sen mukaan, että se vihollinen saattaa tulla tosta tien oikealta puolelta. Tai sitten ihan tota kartan itäreunaa, mikä on meidän vasemmalta. Alpha 1, they have taken one GRK round at Papa 3 out. Copy. Are you able to maintain defense? Alpha 1 is maintaining defense. Alpha 1 has though lost almost entire team at Mike's strike team. Copy. We will be reinforcing, sending your reinforcements towards Papa, with the intent of, you know, strengthening up that at that section. Copy. Papa 3 is just under artillery fire. No enemy seen yet. Out. Copy. A lot of enemy movement from M6 to TP Papa Southwest. Joo, me jaan, mutta saa oot yhdisti sen. Oscar 5 is now taking indirect fire. Copy. Tent is off 3. Go! We are currently building strong fortifications at Quebec 1 and west for east forts from there. We are requesting resupply here. Copy.
Alpha 3, Alpha 10. Serko 3. Punainen, tulkaa mun perässä, mennään Eastiin, noin 50 metriä kaivetaan sinne toiset asemat, jos vihollinen tulee ihan reunasta. Good copy. Alpha 2 Negative. Infantry, Negative. M8, M9. Me ollaan tulossa, me voidaan ottaa se hälli tälle ja tuoda siihen. Punainen, katsellaan tästä näiden puiden suojasta asemia, että voitais ampua sitten tonne Southiin, jos vihollinen hyökkää tätä reittiä. Mike 7, Mike 6. Jes, me käydään hakemaan ammuksia teille. Alpha 10, Alpha 1. Alpha 1 has lost the entire Mike Strike team out. Tuolla toi vielä semmonen oma vaunu tuolla edessä, joka möyryy. Joo, oma vaunu se. Hyvä. From Alpha 15, copy Alpha 1. Alpha 2, is that you deploying red smoke? Negative, it's not enemy. Infantry. Enemy infantry. Copy, are you in close combat? 100-200 meter range, yes. Copy. Keep the enemy fixed. Try to keep them on the south side of clearing so indirect fire can hit them. Really good work so far on that spot. Copy. Joo, respot tuli missä se oot. Elias, ootteko te respot kyyti? Me ollaan vasta tulossa älytällillä. Me ollaan jo tulossa. Mistä te olette tulossa? Meipasesta. Joka on. Jaa, se on tuolla puhelimessa. Niin, täältä ajoneuvot haetaan. Respat, liikkukaa lähes suoraan Eastiin, kunnes saavutatte päätieuran. Seuratkaa sen Eastilaitaa, kunnes saavutatte risteyksen Kepek 1. Me ollaan levittäytynyt siitä Eastiin, avorivi. Ku harha laukaus. Joo, mä menen tuohon asemaan. Joo. Platoon, this is Alpha 10. Response came approximately 2 mics ago. Siis jos ne tuu täältä, niin vaan sprintataan tonne vanhoihin asemiin ja ammutaan sieltä. Alpha 3's vehicle crew is getting a vehicle and is fetching ammunition to drive towards Quebec 1. Jos täältä ei tuu ketään, niin sit vaan sprintataan tonne mun ryhmän luokse ja suolataan sieltä. Squadiers, synchronize third with me in the field. Maintain that position, or do you need to pull back? We can maintain, we can maintain. Copy. Maintain that position. If you are forced to pull back to Oscar 7. But if you can stay there, stay there. Copy, copy. Ja ne omat on pysäyttänyt sen vihollisen tuomeen ja edessä tuu ottaa vaan kaivaa.
Alpha 7 to Alpha 2. Päivättekö te asemia täällä? Kyllä. Olemme täällä. 7 to 2. Yeah, 2-0. Should I fire more on the Mike 7, over? Yes please, more Mike 7 on that Mike hill. Immonen taas haavoittuu aikaisemmin, kun ei kavata merkkiä. Yeah. Joo, katsotaan jos mulla teki haavoja. Missä on Raver ja Immonen? Jatka suoraan Eastiin, 50 metriä ollaan täällä metsässä. Alright, tulen vilkaisemaan Immoista. Joo, mulla on Torsassa on ollut se. Tuotahan se tulee. Tää on ihan riittävä, kun tähän okay. Saatu tai... Lopetan kaivun. Saa pipolit tähän kiinni. Pysy paikallasi. En. Jos et pysy, niin ammusin, että pysyt paikallasi. Jes, valmista, ottakaa nyt lisää tarvikkeita. Platoon, we have 57-57 tickets left. Alpha 2, break, Alpha 2 to Alpha 10. Go! There is two M113s, they are rushing us hard. We're gonna try and punish them. Copy. Destroy the... Hit the vehicles and then pull back if you have to. Onko vaunussa medikaali? Vai toitteko toi jonkun laatikon? Mitä nyt? Nyt saa. Ainakin joku laatikko. Käskyjakob seuraavasti. Joo. Punainen partio, teidän vastuualue on nyt tästä Kupek 1 risteyksestä tuo Iisti sekä pohjoislaita, että vihollinen ei pääse ajamaan reunaa pitkin läpi. Sininen partio, te täysitte tätä tieuraa, päätieuraa myöden ja torjutte mahdollisen vihollisen vaunupuskun tieuraa pitkin. Kun me saa meidän läpi tässä, meillä on just Alfa 2 respaaltu tänne meidän eteen. Sain. Punainen, järjestäkää niin, että teillä on vähintään 2-3 kertasinkoa mukana siellä pohjoispuolella myös, ettei se vihollinen hurista sieltä läpi. Se vittu se meidän älypälli nyt on. Me ollaan tässä niin laatikko. Onhan meillä näitä. Tähän ollaan kaivettu eikä asemat. Katsotaan, jos heitä laajentaa. Platoon, this is Alpha 10. We have approximately 100 rounds of mortar remaining. If you have a target, call them out. We want to shoot a lot now. Tiellä. Go for Alpha 1. What is your ammunition level? Orange. Orange, copy. Alpha 1, sorry, Alpha 10 is still backpack. Can come to you with stuff. Tukaa sitä tieuraa, nyt, niin Northwestiin. Negative, Alpha 10 stay back. We're in the front. We can pick up our own ammunition if you tell us where it is. Copy. Quebec 1. You better find a copy. Peruuta sitä vaunua sitä tieuraa myöden Northwestilta hiekkatietä ja ajaa se siihen johonkin puiden taakse jemma. Alpha 2 up 10. Mulla ei oo kuskia, kuski disconnectas. Sain. Varmaan kaato tippu Teamspeakistäkin. Immonen reeveli, saatko ammukset? Sain. Hyvä. Taas 38 oli. Vihollinen savuttaa nyt aika runsaasti Southeastiin. Todennäköisesti valmistautuu jonkinlaiseen puskuun. Valmistautukaa. Alpha 2, this is Alpha 10, you copy. Alpha 2 copies. Sit rep. We're still holding the line, enemy's pushing closer. The enemy might be retreating now, we killed a squad. Drop it up. Oh wait my more reports in. Copy, if the enemy storms you and gets on that hill, let us know and we'll try to get RT on him. Copy.
Mä skjuter. Alpha 1, Alpha 10. We're firing in the Papa 2 area with indirect. Copy, Papa 2. From Alpha 15 to Alpha 10. More help at the Oscar area. Alpha 2 is getting pretty hard. Copy, did you say you were pulling? They were pulling back? I think they're getting pushed by two M103s. If they could get more AT ammo, it would be appreciated. Copy, I think what's in the vehicles and the box there is what they have, unfortunately. Alpha 7, could you please fire 7 rounds on Oscar 2? From Alpha 15 to Alpha 7, could you please fire 7 rounds on Oscar 2? Onko Roska vieläkin kuollut? Vissiin. Break. Enemy M113 approaching Quebec clearing, Papa 5. Punainen, Singo valmiiksi. Kaikki. This is Alpha 01, we're at Quebec 2, you probably heard us. Say that again, out to Alpha 3. That M113, did you see it or did you just hear it on the street? We just heard it. Okay, that's a friendly MTLB to your direct north right now. That's Alpha 1. Copy. Onko tuolla eessä enää omia, kun tuossa otti äsken yks tälli irti? Joo, se oli vissi se, joo, se oli se oma vaunu, mikä siellä ajoi, elikkä ei vihollisen. Mutta meidän southeast puolella ei pitäisi olla enää omaa jalkaväkeä. Joo, se oli se kysymys. Mikäli vihollinen juoksee meidän yli tästäkin, niin vetäydymme sitten suun south-asemaan, suun south-position-asemaan, ja edistämme siihen siilipuolustuksen niin, että AT-pari pitää silmät tänne Kempeklierin alueelle, missä me ollaan. Perään suun vaunuun, ompeleen mut. I'm on the road just south of Sulu 1, where are you? Quebec 1, north 15. Se on left arm. Punainen liikettä suunta 140. Sain. Jos sä näet tuolla noit vanhoja kaivettuja asemia, niin siellä joo, liikkuu joku ajan. Eiks tota jo oma? Omia. Omaa, elikkäs meistä southeastiin ehkä 400 metriä, siellä on varmaan pakkanen vielä. Okei, okay, elikkä siellä on sitten vielä ykkösen rippeitä, jotka vetäytyy. Kiitos, Pena. Alpha 10, Alpha 1. Alpha 1 has taken out one enemy squad with Dragon out. Copy. Very good. Alpha 2, Alpha 10. Alpha 2, Alpha 10. This is Alpha 2. Sit rep, and position. Our position is still at the Oscar 1 position. We're still holding against the enemy. The M113 keeps re-peaking us, but we're about to destroy it soon. Copy. The only thing we might need is more AT. We've currently resorted to stealing enemy AT. Yeah. Alpha 2, this is Alpha 10, be advised, we might have had an oopsie-whoopsie. It might be indirect fire coming towards Oscar 2, so be ready to keep your heads down.
copy that, we're ready. Oopsie, also, oopsie. Alpha 2, ammunition will be delivered to Oscar 7, box with RPG-26s and fine calibers. Muillekin tiedon copy. Joukkuajasta sanoo upsi upsi, kun tilas oman ryhmän päälle tykistöön. Se, jos meillä on tätä sinkoja näin paljon, niin mehän voitais heittää niille pari. Missä ne on meihin nähdä? Ne on punaisesta partiosta South Eastiin, 300-400 metriä on nähty omia. Haluatko sä lähettää joku sinne viemään niitä? Joo, pistän Hoxerille kaksi kessiä, niin saa käydä. Copy, 7 rounds, Mike 7. No niin, eli nakki napsahtii. Aina, sulla on kaksi kessiä. Sä näit ne omat siellä kaikusasemilla. Kääntyy siellä. Jos sä löydät ne, niin anna ne kaksi kessiä niille ja tuu takaisin. Jos sä et löydä, niin sit tuu. Vaunus on Vaunuson. VL myös. Eli. RPG VL on, mutta siellä lisää, jos tarvii. Tuolla suunnassa 140 noin. Ehkä 400-500 metriä on nähty. Jos et löydä, niin palautta. Ryhmä tarvii. Mä pelkään, että vihollinen kerää voimia ja tekee sellaisen härörykään. Ammunition crate delivered at Oscar 7. It's right by the big birch at the marker. Alpha 1, is Alpha 3. Jos et Hoxeri näe omia saapuessasi niihin kaivettuihin asemiin, niin tuu vaan takaisin. No respawners. So, the enemy is probably preparing to do something big. Slow down a bit. En tiedä missä asusta. Joo, ei täällä kyllä näy mitään. Kuitti, palaset vaan takas oman ryhmän luo. Mietin, että pitäisikö ottaa eteen vähän jonkin etuasemiin, ottaa se vihu vastaan ja sitä me voidaan perääntyä näihin jo valmiiksi kaivettuihin. Mä katson vähän karttaa pieni. Toi on vaan hirveen huonoa toi maasta, mistä tultiin. No joo, mutta siis on sitten enemmän tilaa meillä tosiaan tapella. Niin, no se on. Tuosta on 300 metriä tuohon vittu kohteelle tästä meidän nykyisestä asemasta tapasin, että edes vähän sitä maata, tiedätkö? On, mutta mä en ilmoita itteni vapaaehtoiseksi mennä tuonne kärkeen. Alpha 10 from Alpha 15. You think you can send the Alpha 1's Vic to Oscar 2 position? Alpha 01, did you copy that? Punainen partio. Lähetä sure, what you want to see. Ovikello partio kahden miehen voimin Southeastiin 2-300 metriä eteenpäin, mistä näkee järkevästi sen vihollisen. No niin, immuni on troskaa, mutta oot vapaaehtoiseksi. Okay, okay, send them back to base, we'll come and... Troskaa, onko välissä? Det var precis det jag tänkte. Byt ut dem. Roskan AFK. Vi kan löta Hoxer immunen sida. Mitä? Ja, vem vet. Ei mitään. Immunen ja Hoxer menee ovikellot tänne meidän eteen. Alpha 15. Me jäädään tähän. Alpha 1, Alpha 10. Hoxer, suusta käy nyt vasemmalle tiukasti. Immunen meni sinulle. Niin mitä siitä? Meet Immosen mukana toimitte meidän ovikelloina. En mä tarvi. Alpha 1, Alpha 10. Go for Alpha 1. Rund DC. Go for Alpha 1, Alpha 10. Rund disconnected, rund is down. Kaivettaa asemia tuossa. En tiedä onko ovia. Triple 2 and Alpha 15 is taking command now. Joo, rundi is gone. Alpha 2, I guess Alpha 15 now.
Are we allowed to use enemy HE, or is that against the rules? Päivät taas asemia mies. Onko siellä omia? I think it's against the rules. Oh, okay. Pysäyttäsi. Kuule tuolla ajella, onks toi nyt on vihollinen vaan? Alpha 15, Alpha 1. Alpha 1 is holding at the Papa 3, no enemy contact. Tää oma. Se on Alpha 1. Alpha 3, what's your sit threat? Repeat last. From Alpha 15 to Alpha 3, what's your sit rep? Alpha 3 is currently holding positions Quebec 1 east, and we have one orbital 400 meters southeast from our position. What's the position, Quebec 1? A firm and eastwards. Copy. From Alpha Team to all platoon, we think the enemy is still trying to push Mike Ditch. Copy, the enemy is still trying to push Mike Ditch to the south to attack Mike Ditch. So yeah, they are still here, trying to push. From Alpha 7 to Alpha, from Alpha 15 to Alpha 7, do you think you can put like 5 rounds Mike Ditch, 5 rounds Mike 7? Muuten oikeastaan näkyy se porukka, minkä piti heittää singoilla. Ei kannata liian kovaa heittää, ettei osu vähän. Niin. Käy nopea kääntyä tossa vestissä ton oman ryhmän luona. Missä se laatikko on? Äälle tälle vieressä. Pitääkään päätä, mä haluan lentää tänä täällä on mies kuollut. Joo, kyllä. Aa, joo. Fifteen, this is three. Mä taisin sanoa jotain. Alpha 2 to Alpha 10. Break. Varmaan jossakin tuossa Viilo 9 tapaa panelosella. Se vihollinen sieltä tulee, kun vaan jaksetaan odottaa.
Ja me ollaan valmiita, kun se tulee. Alpha 7, Alpha 1. Alpha 1, this is Alpha 7, what's your situation? Alpha 1 requesting indirect fire in between Papa 3, Papa 2, towards Papa 2, over. Mä voin koittaa pyytää tota epäsuoraan, meillä on aika paljon käytettävissä. From Papa 3 towards Papa 2, over. Negative, from in between Papa 3 towards Papa 2, not from Papa 3. Okei, onko se vihollinen siinä vielä 3 minuutin päästä? No en tiedä, mä olen nyt saholaamaan tohon, niin ei varmaan. Seveselö. Joo, tästä näkyy Papa 4:llä. Jep, se on ykkönen just nyt ehkä tilaa tykistä, ehkä se on parempi, että ne hoitaa kun ne on edessä. Saan. Joo, no sinne mettäs tosiaan ihan kartan reunus. Vihollisen kontaktissa ja kartan reunassa missä kohtaa? Noissa punaisissa niin sotilaan. Yhdestä kohtaa. Onks teillä immonen siellä kessi mukana? Aa. Sain. Tähän tuli joku oma vaunu, se näkyy aivan selvästi tuonne vitun viholliselle singolle ja kaikille. Alpha 3, are you also in contact along the MSR or is only the map edge being engaged? This is Alpha 3. Currently, the enemy is attacking on the north side of the operation area. From November 9 towards Papa 4. There is also multiple enemy M113s. The MSR is clear of enemies at this time. From Alpha 15, I think they're repositioning their efforts toward the northeastern side of the. Siitä niin tota suuntima 1.40, missä on nyt toi valkoinen saapu. Siinä on kaivettuja asemia, missä on Alpha 1 tällä hetkellä. Ollaan tässä vaunutaistelussa. Vihollisen vaunuomasta. Pitäisikö sinne tulla lisää meidän väkeä? Ei tarvitse, tässä on oma vaunu meidän kanssa. Kato pienellä näitä täällä. Alpha 1, sit rep. On sulla visuaalisia vaunua. Vasemmalta oikealle, nyt se näkyy tossa. Yli. Meni vähän siivuun. Alpha 1, Alpha 1.
200 metriä etäisyys. Okei, okay. Mä koitan. Osuko siihen? Ei. Menikö yli ali? Oma vaunu ja omia mennyt Oskarin mettään takaisin. Asuma. Hyvä. Reveli, ne sun jäljellä olevat miehet tässä Quebec-alueella, ottakaa meistä 100 metriä pohjoiseen ja kaivakaa sinne seuraavat asemat, jos meidän tarvii vetää tätä. Ui, tällä. Penat voi mennä myös vahvistamaan sinne Troska, lähde kanssa niitä asemien raivut. Roska, meillä napsahti nakki, lähdetään tonne Nordwestiin. Savua 190. Näin. Omiin. Tai on, Roska. Onko sen näitä on? Lähet, saat pyörin. Okei, okay, kulkee ottaa sen. Pussiin. Infantry is pushed us. They're close to Oscar 7 now. We're gonna abandon Oscar 7. Can we get RT just towards the southeast of Oscar 7? Copy that, we'll send it as soon as can. Aika tunnä lisää kesseä, tuodaan mieluummin se RPG tyhjymisen. Alpha 1, hello, cool, suora kasi. Move back! Alpha 1 is taking, contact. Alpha 1 is holding position, enemy attack has been repulsed. Nyt vaan takas. Copy that. Elias, go hakee suojaa. Alpha 3, have you Vic look at Oscar 7? Se on edes spawni paikka. Mä voin ottaa tässä koneen. Älä ota, mene sen lipulle ja sieltä interactioni ja teleportaan. Alpha 7, tuohon rinteen ja aletaan kaivaa siihen. Oscar 4, Oscar 7. Engineered firing now. Emmonen minkälainen paikka se on ollut, kun mä laittaa sinne. No tähän ihan just koskee varmaan vaan. Alpha 2, Alpha 2 pull back. The rest of us are moving up to us. Tähän käyttäen tätä maaston muotoa hyväksi silleen, että saadaan suojaa east ja south east. Oscar 9. Copy that. Kunnan alkaa nyt linnoittaa sulle yksi merkki. This is Alpha 10 back on the next side craft. Sain. Gold. Hienoa toimintaa. Toimintaa Alpha 1. Hyvää toimintaa myös puranen siellä linnoittaa. Alpha 10 Alpha 1. Alpha 1 has taken out one enemy attack and one enemy M113 at the Papa 4. Copy. Alpha 1 ready to strength and ammo level. Saitteko se himonen saanut? Vähän telemoja vaan sinne mailpaseen vai? Alpha 1 needs more AT. Alpha 1 is orange ammo. Niin, tuot autosta eastiin. Copy. Joo. Easy niinku. Okei. Okay. Niin oliks se respa rekan luona viiksi? Siis täällä koneen. Siis tää pystyy ajaa. Ei. Meillä on vaunu jo. Älä ota toista, vaan mene sinne lipulle ja sieltä teleporttaa MSP:lle. Selvä. Nyt mä ymmärrän lipulle. Pystyykö sitä lippua jotenkin käyttää? Joo, interactioni. Okei, tää on hyvä. Joo,
ja interactioni sieltä, eli Windows ja interactioni sen lipulle. Ja sitten sieltä open teleport option, se teleport. Ja teleporttaa sinne se MSP ja teleport. Mut siis tästä kyllä vaan mobile spawn point. Kyllä, juuri se, juuri se. Nyt Elias trafiikki pois lyhyestä radiosta. Aa, nyt mä sinne tuli mobile spawn point. Second. Huistis. Ai jo meidän ryhmä. All alphas, this is alpha 10, we have 2 MTLV left. In the base. Luomaluotilla me ontelu menes. Punainen, mikä tilanne liinotteiden kanssa sululla? Kohtalainen. Sai. Kaivakaa ne loppuun, mitä olette nyt aloittanut, sen jälkeen tulkaa tähän siniseen asemaan vahvistamaan. Koitti. Onko siellä pahaa konti? Ei oo, vihollisen vaunu tuhottiin tohon south-metsään, ne on jalkauttanut. Toisella tää on vielä hyvä tilanne, jos me saatais joku partio tonne mäelle takaisin tukemaan, 200 sitä ei voi enää pitää. Alpha 2 to Alpha 10, we're digging in. Tää on hyvä, lopetetaan kaivuu, mennään takas sinne sinisen partion luo, missä on ryhmänjohtaja. Alpha 10, copy. Also, one M113 destroyed at Oscar 4, Oscar 7. Yes, let that work. New MSC location, X-ray 6. Alpha 1, grab. Suun. Teillä on vaunu kylkenyt vihoisko. Niin missä vihollista? Etelä-Suor. En mä tiedä, näetkö sä se sitä palavaa vaunua, mut siellä se on. Siellä on JV, et laita sinne luomuvuotin uudelleen. Nousu one. This is Alpha 10 making ammo run. Okei, mutta on tämä. I get you and to be safe. Mikä tiedä, että... Ajoneuvassa onkelo, ajoneuvassa onkelo. Yeah, not very close at all. We're meters of contact right now. Copy. Alpha 10 will then deploy ammunition, drop ammunition at Quebec 1. We can send runners to get it. Quebec 1, Alpha 1. Ryhmälle tiedä, sit kun otatte irti, niin jos otatte suuntaan 320, niin sieltä tulee ne kaivut asemat sitten vastaan. No siellä ajoneuvossa sinko. Ajoneuvossa on yksi kessi. Alpha 3, enemy contact, Oscar 4, Oscar 5, engaging. Sorry, Oscar 4, not Oscar 5. Copy, is that the enemy at Oscar 4? Affirm, we're engaging enemy, put mobiles at Oscar 4. From Alpha 7, fire on Oscar 4. From Alpha 15, we're already in enemy. Vaunus on VL jäljellä. 10 copy. Se oli etuasemasta. Vähän jalkaväkeä jossakin sä outbestis mettässä. Siitä tuli oma vaunu ja pari ukkoa siihen pitämään sitä vielä asemia. Okei, eli sieltä ei nyt ole tuossa vihollista kuitti. Vittu sinkoa, tuli suunnasta 200. Hakitaan vaunu. This is Alpha 1, sorry, Alpha 10 in correction to earlier statement. Ammunition will be delivered to Zulu 1. Zulu 1 ammunition base. Alpha 2 from Alpha 15. Alpha 2. Vaan, Alexa, voisi tulla näiden meidän linnoitteiden taakse.
Finnish osa olisi stormi. We've left some guys over at Oscar 9. But yeah, that's our current plus. Alpha 3 is still engaging in Oscar 4, but we cannot see past Oscar 7, Oscar 9. So if you can have some eyes to Oscar 8 and Oscar 6, it would be lovely. Copy. Yeah, meillä on joukkueen tilaa nyt tällä hetkellä. Kakkonen edelleen Oscar-alueella, Oscar 7 ilmeisesti, ne yrittää nyt puskea sinne Oscar 4 alueelle, joten varokaa ampumista, etsitään mun omien selkään. Ja ykkönen on ilmeisesti edelleen siellä samassa asemassa, missä te olitte äsken. Joo, se JV liikkuu etelässä siellä. Ja onko se omalla vihollista Oscar 7? Oscar 7 pitäisi olla omia taistelijoita, mutta Oscar 4:sesta southeastiin on nyt vähän epävarmaa. Kakkonen vissi yrittää puskea sen. Oscar 4:sen liikkuu vihollista. Savuissa siis. Joo. Ja ihan varmasti oli vihollista. Alpha 1 from Alpha 15. Repeat last one. Ne otti irti. Ainakin näyttelä on vaan omista. Alpha 1 in contact south P4 100 meters. Enemies repulsed right now. Mitä sit kai on vielä heitintä tullut niskaan? Repeat that, do they pass you or do you have them paused? Negative, they have been paused. Se voi olla, että vihollinen ei oo päässyt vielä havaitsemaan meidän tarkkaa sijaintia, niin ei oo päässyt ampumaan. Mutta sitä voi tulla, varautukaa siihen. Jos meillä on 100 laukausta jäljellä, niin on kyllä vihollisellakin. Ottaakohan tuon omaa vannan nyt irti? Joo, omaa vaunua ottaa irti sitä ammuttaa etelästä perseessä. Alpha 2 from Alpha 15. Saanko mä sen inkomiehen tänne itseään minun kanssa? Repeat last, is it for Alpha 2? Yeah, joo, Alpha 2, you have your VIC ready? Yes. Copy that. Alpha out. Alpha 15 out. Kuomu on jatkettu tänne itään. Kaa tonne, tuossa on kaivut asemassa. Joku tuolla on kyllä räjähti. This is Alpha 10, unloading one ammunition crate and leaving one BRD with machine gun between Quebec 1 and Zulu 1. Apologies for the delay. What's the force? Splashing. Lääkäti mies käy kuseella, koettakaa pari etsi. Reveli, onko sinulla partion kanssa missä? Tässä vieressä. Sain. Pitäkää vähintään että kaksi miestä täällä Southwestissä pitämässä, ettei se vihollinen puske nyt Oscar-alueelta yllättäen sitten. Kuitti. Täällä on roskaa ainakin, että yksi mies riittää tänne varmasti lisää. Sinkopartio otti nyt sinne itään, ilmeisesti Immosen. Kanssa. Tää on mennä ylipaino. Tuolla on vielä omia siellä. Boxer Reveli, mikä sijainti? Skuletien tiimien välissä, MTLP lähellä. Kuutti. Ah, siellähän saat. Oliko tämä lisää kesseä Northwestisen? Terveisiä rumpe. Starovi. Hyvä, oot elossa vielä. Tippunut mihinkään random laukaukseen. Reveli voi toimintaa. Se on F3. Ammo red. Siitä saa volumia pienemmällä. Mä oon pelattanut peliä varmaan 10 vuotta. If possible, ai, mulla etsä kysyä sitä. Zulu 1, there is a BRDM with an ammo crate. Punainen tarvii kaamusta armista. Quebec 1 and Zulu 1. Ainahan mä voin saada mikä tahansa tällä. Rifle, machine gun. Se on Quebec 1, Zulu 1 välillään kuolema jossain ammuslaatikko. As well as RPG grenades, I believe. And that position was Quebec 5. Between Quebec 1 and Zulu 1,
Quebec 1 Zulu 1 copy. There's a BRDM next to the box. Alpha 2, Alpha 10. This is Alpha 2. What is the strength and ammo level of your squad? Let me check with them. Copy. Yeah, we're all good. Jossa se BRDM:n lähistöllä pitäisi olla se ammuslaatikko kanssa. Joo, except, disregard last. We're all good, except, frag rounds for the RPG. Copy that. I believe there should be frag rounds for RPG between Quebec 1 and Zulu 1, but that's probably not worth making a pick for at the moment, right? Yeah, not really. Alpha 2, what is your current position, by the way? Sorry, I'm a bit out of the loop. We are currently at Arumia 3. We have got people observing at Oscar 8 and Oscar 9. Suorittaakohan ne ammat vai mikä tässä on, vihollinen hyökkä? Mitä haluat? Mieti, että onko tässä omat suorittanut vai mikä tässä on, vihollinen hyökkä? Paha sanoa, vai kerääkö ne sitten joukkoja. Kakkonen on ainakin onnistunut tosi hyvin torjumaan sen vihollisen tuolla Oscar-alueella. Ei ne nyt 40 minuuttia kerää sitä niiden respaansa, tota. Jotain on pielessä. Jos ne nuoleskelee haavoja siellä. Se on mahdollista. Tai toisiansa. Sininen, oletteko te missä? Eestissä ollaan tästä kepekykkösestä tässä. Rund. Why is the enemy not attacking? What's happening? I'm honestly, I'm a bit surprised. First of all, I crashed a while ago, so I'm a bit out of the loop. You missed nothing. Yeah. Like, what's been happening for the last at least 45-50 minutes is like, the enemy has attacked us with one squad. Like, a maximum two squads at a time. We have repelled them. In your vehicles. And it feels like they're just wasting time. It's like, I don't know if you've been listening to radio, but... Yeah, I am. Alpha 2 has been just been, you know, they've been having the same guys just poke their heads out every 2 minutes out of... It feels like the enemy is probably preparing to do something big, but at the moment he's bleeding time and he's slightly bleeding resources as well. Yeah, I mean, you don't, like, prepare for, like, 40 minutes to do something. They get, what, 15, 20 minutes respawn waves? Yeah, he has a 20-minute respawn, so, okay, if he had one squad trying to fix us for 15 minutes, yeah, okay, then he makes a big rush. But for 45 minutes, yeah, I don't know, to be honest. All I know is we're doing good. That is true. Rivoli, I'm gonna put two magazines in your backpack. Sir? Tuonne jäi vielä yksi sinko. Pitäisikö me ottaa takas tota sinne kukkulalle, missä me oltiin? Tuonne papa vitosen vieressä. Mä oon ottanut vähän kympinkaa. Kyllä nyt ois hyvä aika ottaa eteenpäin mun mielestä. Kai vaan uudet asemat. Siellä on Alfa 1 kyllä nyt itekin täys vahvuudessa, että... Vihollista Southeast lähellä. Vaunu vihollista päätieuralla Southeast. Pääskö ne yli? Pääsin kiisti puolelle. Enemy squad, Oscar 5, south, 75. Missä vitussa ne nyt menee? Southeastia MSR:ää pitkin. Noin 3-400 metriä. Sinä minä mä ammun. Kyllä me sininen pysytään nyt vielä edelleen siellä. Ammu sillä vaunulla tien itäpuolelle siihen mettään 20 metriä. Kummalla puolelta tietä ne on? Vasen. Ja oikealla. Ei kyllä näy enää mitään. Enemmän ne uhkaa ehkä tällä vasemmalla puolella tällä hetkellä. Me ollaan täällä laidalla sitten edellä. Ne yrittää tulla täältä läpi. Lävitän lisää tänne vasemmalla.
Alpha 1, Alpha 10. Go for 1. Did you hear my last report? Enemies south of Oscar 5. Make sure you have someone watching your east. I saw approximately one rifle squad pushing east across the MSR. Yeah, copy, we're in contact. Ei, siellä on JVs jo. Punainen hyökkää south-eastiin. Tukekaa ykköstä, joka on teidän south-eastä noin 500 metrin päässä. Those guys contact with. Selvä homma, lähdetään menemään vasemmalle. Punainen, anteeksi sininen, tukekaa punaisen hyökkäystä vaunu, pidä MSR-piikillä. Voitte, MSR-piikillä. Immonen tulossa, kun punainen lähtee south-eastin kautta hyökkää. No joo, mä oon täällä käreessä. Ihan se marsu, ihan se marsu. Savutti, sininen, tuokaa kessi tähän kaivettuihin asemiin. Anteeksi, siis RPG. This Alpha 3 report enemy M113. MSR around Mike 9. Siellä on mut JV:tä edelläisin tien laajalla vasemmalla. On tavaraa. Meitä ammutaan southwestista. Valojuovaa tulee sieltä. Mikä se ampuu? Hei, dragoni, dragoni, dragoni! Vauno peruuta! One, ten. Go on. Will we hit you guys if we fire indirect Papa 1 November 6? Immonen sua päin juokse, jätkä. Pitäkää päätä Papa 1 November 6, find fire. Copy, Alpha 7, fire. Ei kenellä on punaisesti myös siikko käydä, sun oikealla puolella on jätkää siika lähellä. Missä vihollinen? On siinä etelisessä paikassa. 190-200 teistä, Elias. Sieltä vihollista on edelleen sieltä ihan toisen puolen myöskin. Ja tien toista puolta onko tänne päin. Lisäksi tuolla on noin kaivetut asemat tien vieressä oikealla puolella, niin siinä on yksi JV, missä Dragoni on edelleen tyhjä. All 7 firing Papa 1 to November 6, 10 rounds. 2 minutes 51 seconds. Copy. Alpha 2, Alpha 10. Alpha 2. How's the west side looking? It's looking a bit empty right now. We're pushing up further just to see if we can scout any more and destroy any more. Vaikuttaa sieltä, kun vihollinen tien itäpuolella on petäytynyt tai tuhottu. Make sure you're in a position where the enemy can support you to be supported by the rest of the platoon. Copy that. Luomuluoti tummu kohdalle yrittää tuhottaa Dragoni. I anticipate that the enemy is probably lacking in resources and is trying to assemble some sort of a motor pool. So we should, worst case, be ready, attempt to be ready for a big decisive push. Probably still has one decisive push left in him. Copy. If it does not, we're gonna let him walk into our wall. Oletko yhtään sanoa kuinka kaukana? 200-300 metriä? Kirjaimisesti tuota tien toisella puolella ojassa. Reveri ampuu siihen rakennettuja asemia kiven viereen sillä granaatilla. Ehkä Oskar vitosesta etelään niin kuin sinne, jossa olisi tykistä, niin se olisi aika hyvä pallo varmaan. Ja pitkä. This is Alpha 10, so Alpha 1 and Alpha 2, Alpha 15, spot enemies jos kunnossa, niin mennään siihen tien päin, lähdetään käkään. Enemies, Alpha 2. Torosko menee kukka? Vaunulla 4 kannua enää jäljellä. Alpha 2 copies. Tuossa missä räjähti granaattiin, niin siellä toisella puolella. Alpha 2, Alpha 10, be advised, enemy M113 in Oscar 1, Alpha 2 area approximately. Alpha 1, Alpha 10, Alpha 1. Go. Alpha 10,
again, look on map, in between triangle, Papa 1, Mike 8, Mike 6, on hill 30 and hill 30, I think the enemy is 2 has, I think the enemy is 2 M1 on that area. Poppy, Alpha 7, fires 10 rounds by explosive, Mike 6, northeast, 100. Suoraan etelä punaisen asema, tien länsipuoli. Punainen, menettekö te tie yli vai onko se ykkönen? Alpha 1. Punainen on mennyt tien yli. Sininen varokaa, että tää on punaista, kun se on mennyt tien yli. Dragonin asema, onko se tässä meidän vieressä? Pystytkö sitten purkaa se? Vaunu peruuta! Mikä vaan maihin johonkin trenchin taakse ei pitäis vaikuttaa. Onks kuinka kaukana? Sitten sen vaunun liikkumaan johonkin vähän kauemmin. Okei. Alpha 3 currently has one fire team at Oscar... Oscar 4. Oscar on se dragonia vieressä, mikä vittu on. Alpha 2, did you cop track that? Alpha 3 has men at Oscar 4. Sitä vaikka, jos ei sitä saa muuten ottaa. Tulee toinen vaunu. Se tähtää meni eri, mutta mä en nähdä, missä meni. Samassa paikka, missä tulee kaksi vaunu samassa paikka. Hill 30 northeast of Mike 6, both high explosive and smoke in an attempt to blind the enemy's eagle. Pien easti laittaa eteenpäin, sä oot easti jotain punaisen tasolle, voidaan saada silmät siihen vaunuun. Siellä kaksi vaunu. Oskar tää joskus jossakin MSP 3 Oskar 7 alueella. Laskee etäisyys valmiiksi. Alpha 3, do you have... Se näkyy siis torni vaan, right? Ei osu mut. Wait one, we're gonna grab it. Onko siinä saada roikolla? Tarvitsen sen, että me mennään kiinni. Send again 4-3. From A-15, you have friendlies, do you have troops in Oscar 4? A-firm, and we are also advancing at the eastern side. A-firm, we have friendlies on Oscar 4, and currently the rest of the squad is advancing on the east side of the MSR towards Papa 3. A-15 copies. I've been talked to A-2, so they know you're pushing Oscar 4. A-3 copies. Meidän luomuluoti sinne kiveen luokse, missä... tai se... Roska tuossa Southwestin piikillä odotellaan muita käskyjä jatkuvalta. Siellä on vihollisen KK-asemassa suoraan Southwestin. Platoon is Alpha 10, I have a happy update. We have 51 tickets remaining. Noin, we have used less than half of our respawn tickets so far. Multa saa. Pystytkö lamauttaa se KK? Punainen hoks. Kuulilla aseella taas enemmän saltoista. Siinä on myös se vihollisen marsu samassa asemassa siitä norttiin 20 metriä. Alpha 2 on sinne tästä näkee. Selvä, selvä, reveli. Odota. Elias, etene vauhdilla. Mieuraa pitkin. Tummulla. Mä oon norttistissa. Reveli lähetä. Vihollisen konekivääri on Mike 7, niin tilataanko tykistä? Alpha 1 out then. Tilaan. Alpha 1 in contact, the enemy at November 9, Papa 2 Hill. Copy that, enemy Papa 2, November 9. Tulee tien mukaisesti Alpha 7, Alpha 3 urgent. Requesting 4 times high explosive Mike 7, ASAP. Vaan varmasti tuolla sitten tihtikäleen myös. Thank you. Kirjaa Witchin suunta 180 vaunu sijainti tulta vaan. Ryhmälle tiedoksi emme suoraan tilattu Mike 7. No, se on Mike 7 siinä pohjoispuolella. If you can stay safe and hold that position and prevent those guys from advancing
That's good. That means we can count on the guys on the west side. So if you keep the guys on the east side fixed, that'll be great. No need to destroy them. Repeat for a part, we're Alpha 1 and Oksari, mä annan sulle repuntia tää lippain. Be sure to watch your left flank. You want my Juokse vaan tähän luomuluotin. Savuttakaa, evakuoikaa, Immonen peräksi tulee siihen ja saa paskaksi. Näkyykö kukaan, menikö se yli vai oli? Alpha 2, this is Alpha 10, you copy? Vaunu lähellä. Pitäis olla oma. This is Alpha 2. Nyt pitää sinne osua siihen vaunuun. Status on position, please. Se oma vaunu näkyy. We are retaking Oscar 4 as there is literally no enemy around us. They are all at my level to Oscar. Copy. Keep hitting enemy on siinä omat parvelee. As you might have noticed, we have indirect fire on the way towards Mike 7. Meni yli 10 metriä. Copy. Vaunu pysähdy, kiitos. Seve, vaunussa ei oo ammuksia enää, haluuks jalkautetaan vai toimitaanko me? Onko meillä lisää vaunuja vielä respalla? Nyt luomu. Nyt osu. Viimeisen ilmoitus oli, että oli kaksi vaunua jäljellä. Sillä on paskana, sillä on telaa paskana. Laitetaan menemään toista. Sieltä mennään takaisin basea hakee uusi vaunu. Hyvä. Alpha 3 reports. Enemy empty M113 disabled Mike 7. Detract. Copy, good work. Älä aja vielä pois, tiputa noin granaatiammukset. Joo, tossa omat tossa vieressä ei oo ehkä vihollisvaaraa. Mennään taas muun ryhmän yhteyteen. Reveli, mikä sun partion tilanne on? Kaksi äijää sun vieressä, kaksi muuta vestissä pitää suojausta Alpha 2 vieressä, ei ole riskiä vihollisesta. Sain, täys vahvuus. Alpha 1, Alpha 10. Immonen on kuollut. Sama matka. Repeat that. Alpha 1, are you in contact? Yli meni. Vahvuus siis kolme, jos Immonen kuoli. Alpha 1 is in contact. Meni vittu 10 metriä taas. Alpha 1, give intel to Alpha 3 so we can assist you. Alpha 3, Alpha 1, enemy in between November 9, Papa 2, enemy on Papa 2, and enemy on Papa 1. Copy, do you want us to advance? If you can, we have good positions. Copy, Alpha 3, we'll attempt to advance on enemy at Papa 1. Copy. Punainen, pääsettekö tien? Nyt takaisin Eastin puolelle. Vihollinen on linnoittautunut Papa ykköselle ja ampuu ykköstä. Pitäis päästä tukemaan sinne. Kyllä päästään. Alpha 2, Alpha 10, M113, Oscar 3. Kuitti. Punainen, hyökätkää Papa 1. Vihollinen siellä. Tuhotkaa vihollinen. Kuitti tällä. Sininen, liittykää punaisen mukaan hyökkäykseen. Onko meillä ammuksia jos? Mulla on 14 lippasta. Onko granaatiammuksia? No, sininen on JV-ryhmä. Kuitti tälle. Punainen, ottakaa kärki. Suunta hyvä, pysytään vaan tämän, seurataan päätietä. Ihan pitäisi olla 300 metriä edessä. Alpha 2, this is Alpha 3. Alpha 2. Omat on meidän vasemmalla puolella. From Oscar 4. We are now moving to help engage the enemy with Alpha 1. So Oscar 4 is now clear of friendly. Mielis. Copy that. Alpha 2, Alpha 10. Ryhmäjohtaja käy virtsalla.
zone. Alpha 2, Alpha 10. Alpha 2. Do you have anyone watching? What's the status here? Yeah. West we were supposed to counterattack. Can you tell us where the enemy is? Brother, let me rephrase that. Like directly. It's impossible for the enemy to bypass you on the west edge of the map right now. If you can see the hill, just It could be possible. Yes, I'll move okay, back. Okay, copy. As well. We'll attack from the right side. Copy. Jatketaan hyökkäystä omia oikealta puolelta. Vihollinen meistä suuntaan 1.30. Copy. Elias, mikä teidän tilanne asia? Mä alan vaan sellanen, south, east, east. Muistakaa, että siellä on oma ryhmä myös. Varokaa mitä ammutte. Ollaan ohitettu omat. Noin niin November 7. Jollista. No siinä mäellä. Alpha 1, Alpha 3. Alpha 1. What's your current position? Alpha 1 actual is on Papa 4, west 40 meters. Kiikarilla varmistettu, että on vihollista. Seven, copy. Kaikki paunut on tyhjiä. Alpha 7 requesting. Artillery, no, November 7, 3 rounds high explosive. Ei enää edetä, tilataan tykistöä eteen. Alpha 7, this is Alpha 3, did you copy my last? Negative a bit. Alpha 3 requesting high explosive, 3 rounds, November 7. Se vaunu mistä puhuttiin telanisoidella ja sieltä. Vihollinen tosissaan suunta 1.30, kukkulan päällä kurkkii. Pidetään asemat, on tilattu tykistöä vihollisen päällä. Alpha 7, Alpha 3, make that 5 rounds. 5 rounds. Pääasia, että se marsu siellä on kuitenkin neutralisoitu, se ei voi liikkua. Siitä taas kuulla miehistä siitä viereen. Erinomaista. Hyvää toimintaa, Sininen. Vihollista myös etelässä siellä marsun takana. Sain. Ykkösen sijainti tosiaan on Papa 4, elikkä meillä voi olla vihollista myös karkeasti meidän North East puolella, joten pitäkää silmät auki, että se vihollinen ei kokkaa meitä kylkeen. Nyt on tilattu epäsuoraa November 7, etap noin 2 minuuttia. Punainen, mikä teidän sijainti? Kontakti edelleen on Francisco. This is Alpha 2 to Alpha 10. Tämä on ampunut tällä hetkellä. Taking heavy contact at Oscar 4, pulling back further. Copy that. Alpha 2, Alpha 3. This is Alpha 2. Is the enemy located at Oscar 4? Enemy is located just to the southeast of Oscar 4. If you see the big burning smoke, they are sort of in near that position. Copy, thank you. Markerin kohdilla. Ryhmä, vihollinen puskee Oscar 4:sta. Vetäydytään takaisin alkuperäisiin asemiin GP1:lle. Saiko punainen ja sininen? Sininen saa. Vaunut takaisin GP1:lle. Vaunussa on OGT ja VL lisää. Loistavaa. Mutta meillä on vain 30 ammusta KK:ssa, sen jälkeen tässä ei oo mitään. Pystyykö MSP:llä rearmaamaan vaunun? Reveli moissa. Sain, saadaanko ylös? 15-0, Alpha 03. Go. Are we able to resupply the vehicles with ammunition at MSP? Your. Saan sen kantoon. This is supply, that's correct. Get sain. Over to järjestetään lääkintäpiste Northwestiin 100 metriä teidän nykyisestä asemasta. Penaks hoida. Paikalla.
Saisinko vähän suojatulta? Kapita. Ootko valkoista savusta mihin? Siinä. Alpu vaan, auttaan. Okei. Tuu tänne, enemmän oikealle. Enemmän oikealle. Olen tässä, niin tuu tähän. Tässä on kaivattu asema. Jes. Mä annan sille CPR-laita sille vertapakki tai jotain. Yes. Go for Alpha 1. What is the status of the fighting down in the pop area? Enemy has tried to repair the M113. We have taken it out again. I think the enemy has retreated a bit from P2. From Alpha 7, Alpha 1. Alpha 2, Alpha 10. Ei sillä ainakaan, mä tsekkasin aikaisemmin, ei pitää fuck, sorry. Alpha 3, Alpha 10. Nyt sulla on pulssi taas. Ja mulla on CPR. Ei CPR, kun epi. Alpha 3, Alpha 10. Go for 3. Strength of your squad, and what is what are you currently doing? We are minus one man currently retreating back towards Quebec 1. The enemy is seemingly attacking Oscar 4, so we don't want to get sandwiched here from the Papa area. Retreating back to Quebec 1. Precisely, that was about the order I was going to give you. Pull back to Quebec 1, make sure the enemy does not pass when Alpha 2 is weak. A-firm. Kai mulla joku ruori reikaan päässä, mä en kyllä tiedänkö se toi vanha vai uusi. Ei, ei sulla ollut mitään paikkaa. Ehkä mä kuolin sit myötä häviästi, kun tää vihollisen hyökkäys etenä. Oho. Alpha 2, Alpha 10. Alpha 2, vaunu. If you are weakened, pull back to Romeo 3. Or between go to Romeo 3. Niin mitä, mä kuulin, me osoittiin single vihdoin johonkin. We're moving Romeo 3 right now. Alpha 10, Alpha 1, Alpha 1 taking heavy artillery fire. Copy, Alpha 1. Pietu. Pull back to mä kuulin, me osoittiin singla johonkin. Copy. Do you want us to try and hold here, or do you want us to pull back? Alpha 1, this Alpha 3. I would strongly recommend you pull back with us towards Quebec, because the enemy will sandwich you from the west if you stay in Papa area. Copy, we will pull back. Yeah, that's a correct assessment. Alpha 2, defend Quebec 1. Alpha 3 defend Quebec 1, Alpha 2 defend Romeo 3, Alpha 1 defend Papa 5. Alpha 3, good copy. Hoxeriet roskaanko, mikä ammustilanne? Aika hyvä. Ai jää. The team's new objective is defending the line, Romeo 3, Papa 5. If any squad lacks a vehicle, there is a BRDM with a machine gun available, Quebec 1, Sulu 1. Jaas. Käskyjako seuraavasti. Niin kauan kun saadaan siniselle niitä sinkotäydennyksiä ja toimitte vielä toistaiseksi JV-ryhmänä, niin sininen otatte tuohon Eastiin asemat ja tuette sieltä ykkösen vetäytymistä. Ykkönen vetäytyy meidän Northeast puolelle. Punainen ota asemat tästä Kupek ykköseltä, mihin me on kaivettu nämä asemat. Ota tähystys South East sekä South. Torju vihollinen tarvittaessa, jos se pyrkii Oscar-alueen läpi. Additionally, one BRDM at room of 7 if needed. Sininen sai. Ykkönen tosiaan vetäytyy meidän Northeast puolelle ja toimii tässä sitten muurina meidän kanssa. Kakkonen on tällä hetkellä yksin tien eteläpuolella, vetäytyy Romeo kolmoselle ja pyrkii torjumaan vihollisen, mikäli se hyökkää Oscar-alueella. Is there any, do you know if there's any squad medics in the Romeo area that could heal us up? We're losing our, we've lost our medic. Ehkä mä tuun sen taakse. Mitä tosiaan on käyttäytyä? Alpha 2, this is Alpha 3. I can send my medic to Romeo 7 if you can get your guys there. Respawn in 1 minute. We have 46 tickets remaining. 46.
last? I did not. Can you repeat it? I can send my squad medic to Romeo 7 if you can get your guys there to get healed. Sure. Venox, tehtävä. 10-6-Alpha-03, we are at MSP. Romeo 7, we can try to ferry more people niin to the front line laissa. To respond. We Suorta. Are in MTLB. Copy. Romeo 7. Drive members of Alpha C to Romeo 3, then reinforce your squad at Quebec 1. Copy that. Sattuko punainen näkemään, onko ykkösellä vielä älli täällä mettässä? Yes, 7, me otetaan tässä Respo Baby, MSP luona, viedään Romeo 3, sitten tullaan Quebec 1. Sain. It's viable to use the defensive positions around Papa 5, Papa 6. Papa 6, possibly, yeah. If that is not possible... That is not possible, we might pull you towards Quebec 2, so that you are ready to push into Quebec denial position if the enemy tries to make a mechanized run. But for now, look at Papa 6, if that's not viable, go towards Quebec 1 to get together with Alpha 3. Copy. Alpha 1 be advised, Alpha 3 has dug some fortified positions between Quebec clearing and Papa 6. Look, sir, I'm putting... oh, your bag is full. I give you 1 magazine. Yep. You give me what? I gave you 1 magazine. Okay, thank you. Do you need ammo? I'm currently good. Just give it to my men. They are better shooting than I am. Where are your men then? Do you want ammo? Is somebody out? My bad. Henkilökohtaisesti pitää meillä kanat. Alpha 10, Alpha 1, Alpha 1 is taking position at spot 5, over. Minä oma ryhmä. Copy. Yksi. What's your ammunition level, Alpha 1? Repeat. Ammo level. Ammo level is... orange, green, we are getting more ammo from the vehicle. Elias, oot. Mä tuon kyyti, jos te ootte mennyt ryhmällä. Joo, me mennään, kovin kyksellä. Jees, me saavutetaan kohta kyppä kykkönen, kyydissä Pena ja Immonen. Tää on hyvä, ei tarvitse tehdä loppuun. Dragon bait, mutta minkäs teet? Mulla on tällä 5 perillä ainakin. Paunu, ootte nyt oman ryhmän edessä. Toista, mikä ryhmä edessä? Vaunu on oman ryhmän edessä. Vittua viho! Never mind.
mikä hätää nyt sulla on? Mä luultiin, että tuolla tuli vihollisen marsu itä laitaan, mutta se oli vittu BRD:n puolue. Who is driving the BRDM? Pitääkö ottaa vanhat asemat takas tuonne eteen? Ei mennä sinne, Alfa 1 ottanut enemmän pohjoiseen. L tälle se on nyt VL ja OK lampi. Mä tuun hakee ammuksi. The vehicle at Sulu 1 has plenty of rifle ammunition and a few RPG grenades left, but there are no disposable cubes in that vehicle. Henkisesti tuntisit. No, mä kyllä ymmärrän sitä vieläkin pelataan tota. Nyt kyllä rehellisesti sillä lappana pitäis olla tovi. Me olette jossain hampeessakin. Missä on lääkitoimies, musta tulla ompelemaan. Punaisen asemassa. Quebec 1 tässä tien, päätien vieressä. No niin, tässä on OK ja VL on Paulus, tulkaa hakemaan. Platoon, this is Alpha 10. Has anyone had contact with the enemy in the last 10 minutes? Jos saa pyytää, niin peruttakaa se vaunu tänne nordestit, että se on siinä ensimmäisenä samassa sinkku. Has anyone had contact with the enemy in the last 5 minutes? Last 5 minutes, Alpha 1 has had contact. Copy. Evely. Yep. What is this button doing? I'm going to assume that they've lost vehicle crews and squad leaders, which means that they are having trouble. Yeah. Getting a move on. South-southeast in the vehicle. Enemy vehicle south southeast 1 kilometer. Ei kai se on se sama marsu mikä on se ollut koko ajan. Voi hyvinkin olla se vaan korjassa ja siellä se menee. It's... Enemy vehicle spotted after clearing. Se oli disaploitu, niin eipä oo enää. Joo, te lasit on kuvaa. Yo, we have too many vehicles here, you guys need to spread out into a bit more cover. Do me a favor, what's our position? We are at Quebec 1. Bet one, okay, stand by. So you're currently on the dirt path and the main road is just in front of you. Oh, see, yeah, thank you. Alpha 7, Alpha 1. Okay, right, thank you. Still listening. Alpha 1 requesting 3 HE on Papa 2, over. Papa 2. Se viimeinen pusku. Puskema tänne Eastiin päin. Alpha 1, Alpha 3. Eikö tuolikin toimi kolmaa vaunu ääni tuolla pohjassa? Enemy M113 possibly pushing the north side of the AO. Be ready. Pitäisikö meidän ottaa se munaa käteen ja pusketta? Alpha 3, repeat that please. Munaa pois perisestä. Kyllä. Ollaan mieluummin munat persessä. Täällähän on kiva poterokki kaivettu, niin paljon mukavampi olla. Mutta kun pitäisi mennä Tarkovista hakemaan noi vitun luudit. On tässä ollut puolitoista tuntia aikaa kaivaa näitä. Sebe, mosiit oottaa. Sulla oli immonen vartti aikaa käydä. Ei, minä valmistelin itselleni niin alkoholisesti. Did somebody say Alpha 3? Oscar 3, enemy infantry. Copy. Vihollinen etenee nyt Oscar 3:lla, elikkä ne on ilmeisesti menossa tonne kakkosta päin. Siis nehän menee vittu samoihin asemiin kuolemaan, missä ne äsken kävi. Enemy vehicle south south east. Far. Ei muuta kuin tuli asempi. Tuo Mako 15, we have enemies at Oscar 3. Oscar vehicle läpi. Sininen, tuokaa sinko tähän kaivettuihin asemiin. Vastaan sinko. Enemy at Oscar 3 is believed to be squad size reinforced by one vehicle.
tänker jag att jag skickar tre i alla fall. Uppfattat. Alpha 1, Alpha 10. Go for 1. What is your position? Vihollisen jalkaväkeä suunta 200, aukean toinen puoli metsä. Alpha 10 coming over with some anti-tank. Suunta 200, aukean toisella puolella metsässä. Thank you very much. Kaivetuissa asemissa vihollista. Vittu, me kaikki edestä. Alpha 3, I think you understood what's happening. Etäisyys on semmonen 450 metriä. Port Alpha 2 with fire. Muutta vaan putke. Peruutta. Tässä se on luomulle, joten tähän nyt saatana. Nyt tulee sinkoa. Vittu sinkoa. Tää takasin. Alpha 7, Alpha 3, urgent. No ihan saatana sama, tulee ampuu sitten silti. Requesting immediate fire support. Oscar 4, Oscar 7. Multiple rounds. Mitä kivärilläkin sitä ampujaa vaan. Tuu vaan ampuu sitä, penaks paikkaa sua samalla. Osu puuhun, vittu. Alpha 7. Oscar 4, Oscar 7, was that correct? Mikä? Affirm, 7 rounds, HG. Joku meni matalaks. Menee taas puuhun taso. Joo, puuhun. Reveli on matala. Joo, mulla on loppu singot, kommentit tästä. Se 250. Nyt voi osua. Paskas, meni. Hyvä sininen. Voi helvetti, pojat. Siellä tulee toinen vaunu siitä vasemmalle metsän sisälle. Alpha 3, 1 enemy, M113 disabled, Oscar 4, there's another one now pushing to it. Copy that, Alpha 3. Joku tulee auttaa muuten revilkasta, nää on vittu paskana. Mä tuun. Epäsuora on tilattu tonne vihollisen niskaan. Vihollisen JV:tä metsän laidassa. Suuntaa. Pörnikettejä vaan rajoihin. 210! Sä katot sitä naamaa. Mulla ei oo, ne on loppu. Oi, missä se toinen vaunu menee? Siitä palaavat vasemmalle. Mä paikkaan näitä rajoja. Jalkaväkeä kans menee siellä. Ei näy. On pelänä CPR. Se on puiden takana. Sain. Ota tornikättiä pois. Joo, heti kun tulee näkyviin, no. Niin se on jossakin tuolla kuitenkin. Pistät se kampelomi. The enemy is attempting to push on the west side of the map. Nice. Alpha 1, prepare to mount up and take a new position further north. Make sure everyone's loaded up with ammo so you are ready to go when the order is given. Sinko. Alpha 1 cop. Meni yli. Vittu käsi on vielä. Ai vitusti ohi. Et mistään muusta, mutta voi vähän drakonia. Olen upeasti kaikki. Siellä tien toisella puolella. Oscar 4 vihoista. Pulssi on.
Paljon kiitoksia. Toivottavasti joku söi tuon. Söin sen singon, mitä ei tarkoita tähän meidän vaunu. Vaunu? Mikä tilanne? Enä moi kyllä. Vaunu on 4 kannoa jäljellä. Kivuissa. Sain. Kaikki vihreä. Tulee verta, tulee moni. Saaks jotain juotavaa kanssa? Esteetys on vaunu. Onko epäsuoraa tullut jo? Ei. Alpha 1 out there. Go for 1. Mount up. Move on the map. Counterclockwise to take position in south side of Israel and north side of Sierra. Prevent the enemy from moving up from the north side of Sierra. Vaunu peruuta, teitä ammutaan singolla. Ykkönen lähtee tekemään hyökkäystä vihollisen päälle, eli meidän itäreuna jää nyt täysin avoimeksi. Punainen, lähetä kaksi miestä pitämään itäreuna. Mikä on punaisen sijaan tällä hetkellä? Pysähdy heti, kun voit pysähtyä. No niin, on kaikki, otin kaiken pois. Immonen rääväli, mikä sijainti? Tässä vitu kaivauksissa lännessä. Missä kaikki muutkin Alpha 1, when you make that maneuver, make sure you have someone watching the very west side of the map so the enemy does not blaze out on Yankee field and hit you in the ass. Siellä. Copy. We'll take Sierra 4 around there towards Sierra 1. Joo, se on oikein tapa se, mutta sä oot saanut kolme jätkää. Copy, sounds good. Alpha 7, Alpha 3. Alpha 7. Ai liian se viisi. Oscar 4. Laitetaan OK menee sinne. Yrittävät jotain mitään jäkkä pitää vaan se. Vihollisen Marsu 190 maunusta. Laita OK ensin, asuta BG. Good copy. Ammu vaunua päin, vaunu perustaa. Tulee heinitä. Hyvä. Peruuta vaunu. Peruuta vaunu. Tarvitsen limppailla ja... Alpha 7, Alpha 3. Amazing work. Direct hit. Immo, ne ota Eastiin 20 metriä multa saa. Mm. Onks se Marsu vielä hengissä? Nää on näitä pienempiä, mutta saat sä niitä käytettyä. Ota repusta kaikki, mitä löydät. Mm. No kai se on sitten vittu. Still see enemy infantry on Oscar 4. Siellä on Dragonev. Miehistöt Alpha 7, how much arti do we have left? 16, 1-6. We will be firing Oscar 4, northwest 50, 5 rounds. If I may request, I would say so Oscar 4 and make it stretch 100 to 150 meters. Copy, Alpha 7, go with that order instead. Any direction stretch? Southwest. Southwest. Ne varmaan yrittää nyt tulla sitä etelälaitaa sieltä. Tietä yrittää... Yli meni, vaunu peruta pois. Tietä yrittää vihollinen. Alpha 03, you are taking dragon fire from south. Vaunu liiku. Luckily for you, the dragon is a piece of shit that he missed. Affirm. Sevenillä häntä ei osunut. Joo, voitteko vaihtaa asemaa? Tulee south. Teillä on teitä metsästä. Vihollisen jiveen kiven takana, Immonen. Mikä vitun? Southissa kivi, yksittäinen kivi. Alpha 1, Alpha 2, Ammonen, tanakkikone. You are dismounted. Alpha 1 is dismounted at the Sierra 4, pushing one troop down towards the Romeo 4. Vihoisen JV:tä valkoisessa avu oikealla. It is my estimation that that Alpha 2 might have to pull back. Tarkoitan valkoisella savulla, mikä on tuolla enemmän. Yeah, Southeast, nyt tulee heitit meihin päin. Suojaan. Copy. Punainen savu meidän takana. We'll be ready to receive Alpha 2. Alpha 2, Alpha 10. Levittäytykää.
Quebec 1. Jolle ne on vahvasti savuttanut. Kyllä ne todennäköisesti tekee nyt viimeisiä puskuja, mihinkä niillä riittää enää voimavarat. Elikkä valmistautukaa. Tarvittaessa irtautuminen Zulu South Position, joka on meistä suoraan Northwest North. Ryhmä nimen huuto alkaen minusta alaspäin. Boxer. Monen. Reveli. Troska oli siinä juoksuhorissa. Luomu. Troska on edelleen hengissä. Joo. Pietu. Elias. Joku vaunu menee etelässä. Kaviksi on varmaan siellä. Joo, oon. Älä. En näe mitä mä oon muiksi. Valkoinen savu tien reunassa, siellä vihollista JV-tä ylittää varmaan tietä. Kumpi niistä? Tähtää tänne. Tuo on mikään poistu. Alpha 2, Alpha 10. Ja siinä meidän vanhojen asemien tasolla. This is Alpha 10, no combat Alpha 2. Joo, kiva herran arvio, tulee varokaa. You need me to believe that Alpha 2 is combat ineffective. Alpha 1, brace for contact from south. Alpha 1 bracing for contact. Oliks meillä ammuksia vielä vaunus? Alpha 3, Alpha 10. Tarvittaisko AK ammuksia? Go for 3. No mulla on vielä se, mulla on vihreä tilannut vielä. Currently engaging enemies at Oscar 4, Oscar 5. Enemies are crossing the road and starting to advance towards our position at Quebec 1. Copy. If you think it gets too hot for you, pull back. And hold the line. Yksi ajaa ryömiä tuossa saunissa noin 150-100. Yksi juoksee nyt se kivelle. Affirm. We are at least running red on ammo. So supply would be nice. Copy. Luomumais. Lämäriä tänne. Hei, hei varokaa nyt kun tulee kiväärikranaatti. Vanhassa asemissa. Kaivetussa vanhassa asemissa on noin kahden valotulla välissä. No, kuin. Sain. Ryhmä taistellen vetäytyminen Northwestiin, Zulu South Position. Sininen ottakaa irti. Punainen tukee. Vaunu, mikä tilanne? Ollaan riahorvattu, tullaan nyt takaisinpäin. Kuitti, me vetäydytään Zulu ykkösen pohjoispuolelle. Tullut ykkösen pohjoispuolelle, kuitti. Siellä olisi vaunu suoraan sauttimentässä, meidän nykyisestä asemista. Sain, vetäydytään Northwestiin, ton hiekatien Northwest puolelle. Joku vaunu tuli etelään. Ampua 50-kaliin. Siellä on vihoisen JV:tä kaivetusasemissa myöskin. Onko vielä? Petu tuottamassa sinkosta. Ei pelata irti sitten, joku meni tohon maahan. Tuli just tähän vitu, ei perättää. Tässä meni hokseni maahan. Alpha 1, this is supply. How are we looking at Sierra? Well, it's four houses. What do you mean? They are not at us. Negative. Have the enemy reached the area? Samassa oh, no, no, no. Negative. I have one at Romeo 4. Get them TLBs off the main road. Get them TLBs off the main road. Eikä joku meidän tyhjiä asemia etelä. Overrun soon. MSP is staying put then at X-ray 6 until further notice. Correct. Ollaan Kalix MSP:llä nyt. MTLB's taking rocket belt grenades. Tai siis MSRP. Otan tulta South Eastistä jo. Huomio suoraan itään melkein. Olen pystyssä.
Joo, suoraan itään on vanhoissa asemissa. Joo, ampuvat kohti, south east east. Joo, luomuluota kuoli. Ja Foxeri kuoli, mä lipastan. Valmo on seitsemällä, kattoo tietä pitkä alaspäin. Kuitti vaunu, pysytkö etenemään lamauttamaan vihollisen, mikä ampuu meitä? Kuitti. Ketä meillä on pystyssä? Immonen. Jalka poikki. Entäs Reveli? Saatto jäädä tässä. No se bohti efter LBNA från väge tosiaan. Mä oon tossa aika lähellä kohta. Okei, platoon. Two status update. We have approximately two men and one vehicle at Romeo 3. The enemy is probably about to circumvent the guys from Romeo 3. Additionally, stay off the main road leading towards Crossroad as the enemy is shooting dragons down the M-Star. My guess is the enemy has dragon gunner on Oscar 8 or Oscar 9 approximately shooting up towards Romeo 7 to Romeo 7 Sierra 6. Vaunu järjestetään rearm piste Romeo 7. Immonen hae ammuksia Romeo 7, ota kaikki mitä saat kantaa. Joo. This is where we make our stand. Tähän me jäädään. Tulee vihollinen ampuu sieltä savusta jalkaväellä. Kyllä. Vihollinen ylitti jo sen vaunulla tuolla Oskar Vitoselle sinne itään. Sain. 10, this is 3. Go. Enemy has entrenched himself in our last position, Quebec 1. We are taking heavy fire on Zulu area. We are down to 3 men plus our vehicle. Copy that. Ammo situation is black. We will make our last stand here. Alpha 3, I'm gonna do my best to drive a vehicle for you. Unfortunately, you will not have time to get response. Vaunu, mä voin ajattaa teidät tuliasemaa, tulkaa isti. Copy that then, it was on a... What's the position of Alpha 3 ever? Alias saatko? Alpha 3, Zulu 1, squad leader down. Elias, mä ajatan vaunun, seuraa perässä suoraan isti. Mä ajatan itään nyt, varo Jumonen. Alpha 10, our last mortar rounds are being fired southwest of Romeo. Platoon, final objective. Prevent the enemy from coming north of Zulu 1. Ja siihen vaunu 6, ootte hyvässä runkoasemassa. Viholliset suoraan south east meidän vanhoissa asemissa. Break this up 3. We have enemies at Zulu 1, I repeat. Hostile infantry at Zulu 1 now. Open up. Alpha 3 is down to one guy. Alpha 1, how's the west side looking? Bästa faren tillbaka, i respawn. Robert är släppt och tog där sista mannen. Let's go, man, let's go. Nej, det är väl som där, jag också. Etelava. Towards Crossroads, man! Defend Crossroads! Jamal! Suoraan southeast, jalkapatikal. This is the last stand. Hold Crossroads to the Alpha 3, back on net. Any call sounds on platoon net? Alpha 10. Friendly spike, Crossroads are being killed right now.
The last respawn wave is coming now. Everyone is running towards crossroads. Respawnet tulee mun sieltä perässä. All alpha converge on the crossroads. Defend the crossroads. Enemy south crossroads 200. Mikä menkää sit Kukkolan päältä, mennään tää oikealta puolta kohta. Tuot Savolaa vaunua. Suoraan southiin. Eli kaikki, jotka siis respasitte, niin tulkaa näiden vihreiden ja punaisten savojen niin oikealla puolella, vestipuolella. Tämä ryhmä tässä kasaan, niin kyllitään tää tie. Alfa 3 kuulolla. Kerrotaan stamina kasaan tässä. Yllätään päätie, break. Sen jälkeen me jatketaan tuota päätien länsipuolta. Käytetään tienpenkkaa hyväksi. Tavoitteena on tota flankata vihollinen ja ampua niitä tämmöinen sulu 4 sulu 2 väliin. No ne taitaa lähestyä puoja. Onks teillä stamina kunnossa? Tarpeeksi. Hyvä. Rykästään tie yli. Joo, se on se vihollisen jalkalki. Southwestissä tulee kaukaa, jotain traceria ja varataan sitä. Liikutaan suuntaan southeast, tavoitteena toi tienpenkka, missä on valkoista savua. Katsotaan sieltä nähtäis vihollisen jalkalki. Traceri vestissä tämän oma, eli oma vaunu ampuu sieltä vihollisesta valkoista savussa. Otetaan tässä hetki, että toi savu meidän southiin valkenee, nähdään tuleeko sieltä vihollista. Viiksi otti luotiin. Mihin sä jäit, Pietu?
Elias Pietu, ootko elossa? Elias elossa, mä ammun vihollisen vaunua. Sain PG, Kuitti, kakkonen hyökkää tästä meidän läpi. Oli stealthis lähellä. Tien peikki toinen puoli. Omia tien vasemmalla puolella. Liittää hyökkäykseen South Eastiin tien yli. Ampuu tuli seisoo.